Hyvää huomenta, hyvä yleisö. Minun nimeni on Lasse Peltonen ja tänään täällä keskustellaan kestävyyspolkujen kompastuskivistä, konflikteista. Meillä on tänään tilaisuus, jossa tätä teemaa lähestytään muutaman eri teeman kautta ja tilaisuuden järjestäjinä toimii yhteiskuntatieteellisen ympäristötutkimuksen seura ja ympäristötiedon foorumi yhteistyössä. Ja tämä tilaisuus on YHYSin ja YTFn jokavuotinen politiikkadialogi. Eli teemana kestävyyspolkujen kompastuskivet, millaisia konflikteja ilmasto- ja ympäristötavoitteet kohtaavat. Tervetuloa mukaan. Meillä on tänään ohjelmassa muutama teema, jonka kautta tätä lähestytään. En nyt käy sitä sen tarkemmin esittelemään, mutta ihan aluksi muutama sana konflikteista ja ympäristökonflikteista. Itse toimin tosiaan Itä-Suomen yliopistossa ympäristökonfliktien hallinnan professorina ja vedän tällaista Core-nimistä STN-hanketta, jossa on tutkittu yhteistoiminnallisia käytäntöjä, menetelmiä ympäristökysymysten ja päätöksenteon käsittelyssä. Kun puhutaan konflikteista, niin puhutaan tyypillisesti ihmisten tai ryhmien ja ihmisryhmien erilaisten organisaatioiden välistä konflikteista. Tuossa kuvassa on Francisco Goyan maalauksesta tämmöinen kuva konfliktista, jossa kaksi tappelijaa haluaa nuijia toisiaan. Ja siinä kiistan osapuolina on siis kaksi yksittäistä henkilöä. Konfliktien määritelmissä, jos niitä katsotaan, niin niissä toistuu tietyt piirteet. Eli konflikteissa on kyse toimijoiden tavoitteiden yhteismitattomuudesta, mutta toimijat on jotenkin keskinäisriippuvaisessa suhteessa toisiinsa. Eli tämä keskinäisriippuvuus tarkoittaa sekä konfliktin että yhteistyön mahdollisuuksia. Mukana on myös erilaisia havaintoja tilanteesta, erimielisyyksiä ja sitten konfliktien kärjistyessä osapuolilla on tahallinen pyrkimys jotenkin estää tai häiritä toisen tavoitteiden toteutumista tai sitten vielä kärjistymisen jatkuessa jopa vahingoittaa tai tuhota toinen osapuoli. Ehkä tähän alkuun sellainen ajatus, että mikä tahansa erimielisyys tai väittely tai debatti ei ole luonteeltaan konflikti, vaan konfliktina voidaan pitää tällaisia syvempiä ristiriitoja, ja joihin liittyy tällaisia konfliktikäyttäytymisen muotoja, tietoisia tekoja, joilla sitä konfliktia käydään. Voidaan ajatella, että meillä on tavallaan yksittäisiä kiistoja, ja kiistat ehkä tälleen tämmöisenä jäävuoren huippuna voivat kertoa jostain alla olevista jännitteistä, syvemmistä konflikteista, vastakkainasettelusta, eli konfliktien tai tämmöisten yksittäisten kiistojen leimahdusten taustalla voi olla syvempiä vaikuttavia konflikteja, osa tämmöisiä konfliktin tekijöitä, ja jos konfliktit on oikein syvään juurtuneita, niin silloin siellä on monenlaisia identiteetteihin liittyviä, perusarvoihin, elämäntapaan, uhkiin liittyviä kysymyksiä esillä. Konfliktien ulottuvuuksia voidaan ajatella hyvinkin monipuolisesti, ja minkälaisia osapuolia konflikteissa on, minkälainen niiden kesto on, onko ne näkyviä, onko ne tavallaan ilmeisiä vai piileviä, minkälaisessa kontekstissa niitä käydään, minkälaisia tavalla motivaatiotekijöitä ja kiistakysymyksiä niihin liittyy, miten intensiivisiä ne konfliktit on ja minkälaisia seurauksia niillä on. Myös tämä konfliktien väkivaltaisuus on yksi kysymys, ja usein kun puhutaan ympäristökonflikteista, niin viitataan väkivaltaisiin konflikteihin, mutta se tämän konfliktin määritelmä ei tarvitse kuitenkaan ihan rajata pelkästään väkivaltaisiin konflikteihin, vaan tämä väkivalta, sen aste on yksi tällainen konfliktien ulottuvuus ja muuttuva tekijä. Konflikteissa on myös omalaistansa dynamiikkaa, eli konfliktit elää ajassa. Niillä on tietynlaiset kärjistymispisteet, kiistat, jotka ilmenee, joilla on kuitenkin omat taustansa. Konfliktin alkulähteet, ja puhutaan tämmöistä root causes, juurisyistä. Ja tietysti sitten nämä konfliktin ratkaisun erilaiset instituutiot ja
sovittelun tai muut menetelmät, niin ne asettuu vähän eri tavoin tässä konfliktien kehkeytymisen polussa. Kun puhutaan ympäristöstä ja ympäristökonflikteista, niin tuossa on vähän laajennettu kuva siitä alun kuvasta. Tässä tuosta maalauksesta näkyy, että siinä on tuota ympäristöelementtiä mukana ja ympäristökonfliktien ulottuvuus nousee tässä kuvassa mukaan tämmöisenä mielenkiintoisena teemana, että nämä tappelijat ovat itse asiassa vajoamassa juoksuhiekkaan ja tavallaan omalta konfliktiltaan eivät näe sitä ympäristöä, joka tavallaan heitä molempia jotenkin kannattelee tai ei kannattele. Ja ympäristökonflikteissa usein nähdään erilaisia konfliktien aiheita, liittyy luonnonvarojen omistukseen, luonnonvarojen tai ympäristön käyttöön, niin tarpeisiin, jotka liittyy siihen, tai sitten toisaalta tämmöisiin prosessitekijöihin, päätöksentekoon, siihen osallistumiseen, ja sitten tämmöinen oikeudenmukaisuuden teema, eli konfliktien hyötyjen ja haittojen tulojen jakautuminen esimerkiksi luonnonvaroista on yksi keskeinen teema. Ehkä semmoinen ympäristökonfliktien erityispiirre, mikä tänäänkin meillä keskustelussa näkyy, että näissä on tällainen julkisluonteinen yleisen edun ulottuvuus mukana ja tavallaan tarkoittaa, että näissä on valtion toimia ja julkisen vallan toiminta on näissä ympäristökonflikteissa mukana. Ehkä yksi myös erityinen piirre, mikä ympäristökonflikti erityisesti leimaa, on tämmöinen tietynlainen tiede- ja tietovetoisuus ja siihen liittyvät kiistat on omanlaisensa ulottuvuus ympäristökonflikteissa. Mutta tänään yksi tällainen ympäristökonfliktien ulottuvuus, josta halutaan puhua, liittyy laajemmin yhteiskunnan muutokseen ja siihen, että miten ei konfliktit ikään kuin yksittäisinä ilmiöinä tai kiistakohteina, vaan konfliktit ikään kuin osana yhteiskunnan muutosta. Tämä on yksi kiinnostava ulottuvuus. Me voidaan tämän keskustelun evästykseksi olla tällainen ajatus, että konfliktit on tavallaan indikaatioita yhteiskunnan muutoksesta, ja esimerkiksi ympäristökonfliktit on historiallisesti haastaneet tämmöistä modernin teollisen yhteiskunnan logiikkaa ja sen vallitsevia käytäntöjä. Ja konfliktien myötä ympäristöhuolesta on tullut yhteiskunnallinen kysymys. Toisaalta sitten ehkä se, mikä on näkyvissä nyt, kun ympäristökysymyksistä on tullut enemmän osa tällaista valtavirtaa ja eksplisiittisiä politiikkatavoitteita, ilmastopolitiikka on vahvistunut ja niin poispäin, niin silloin nämä konfliktit voi ilmetä niin kuin tässä meidän tilaisuuden kysymyksen asettelussa tänään, että minkälaisia kompastuskiviä konflikteista muodostuu näiden kestävyyspolkujen näkökulmasta. Yksi semmoinen varhainen keissi, mikä Suomessa on ollut kiinnostava EU-jäsenyyden jälkeen, vähän kiisteltiin Natura-luonnonsuojelualueesta, joka tuli niin kuin EUn kautta, ja siihen liittyy sitten tällainen maanomistajien vastarinta ja konflikteja. Kun puhutaan kestävyysmurroksesta tänään, niin silloin voidaan kysyä, että minkälainen rooli konflikteilla on tässä kestävyysmurroksessa. Tuossa kuvassa on tämä turverekkojen marssi tuosta keväältä eduskuntatalon edestä, ja tämä on tietysti yksi kuva näistä kestävyysmurroksista ja kertoo luonnonvaroihin liittyvästä kamppailusta ja tällaista jännitteistä ja kiistoista, jotka niihin kytkeytyy. Ja laajemmin, kun pohditaan tätä kestävyysmurrosta tämmöisenä erityisenä yhteiskunnallisena muutosprosessina, siihen tietysti liittyy monenlaisia yhteiskunnallisia muutoksia ja vaatimuksia. Ja näissä toimijat esittää toisilleen vaatimuksia, ja näissä muutoksissa nousee myös esiin sellaisia sitkeitä yhteiskunnallisia ongelmia, ja tätä sitkeyttä tavallaan selittää erilaisten hallitsevien käytäntöjen ja rakenteiden polkuriippuvuus, ja näiden rakenteiden tavallaan natinasta myöskin konflikteissa on kysymys. Yksi semmoinen kysymys, mitä voidaan pohtia ja tämän päivän keskustelujen myötä käsitellään teemaa, että minkälaisia jännitteitä, kiistoja, konflikteja kestävyysmurros tuottaa. Ja siihen ehkä sellainen ajatus myös evästykseksi, että se paljolti riippuu myös siitä, että minkälaisilla prosesseilla tätä murrosta viedään eteenpäin ja minkälaisia vallan konfliktien ennakoinnin menetelmiä ja välineitä
meillä on käytössä. Tällaisella johdannolla avattiin tämä tilaisuus. Tervetuloa kaikki mukaan ja seuraavaksi me siirrytään tuonne Zoomin puolelle. Siellä ensimmäisenä teemana on metsät ja metsiin liittyvät kiistat ja niiden käsittely. Kiitos. Hyvä. Kiitos, Lasse. Mä oon Outi Silverberg ympäristötiedon foorumista, eli toista järjestäjätahoa tässä edustan. Tässä on paljon meillä jännittävää tekniikkaa tämän meidän hybriditilaisuutemme kanssa, mutta toivottavasti kaikki pelittää. Nyt mä voisin pyytää Emma Luomaa, jos laitat kamerasi päälle. Emma alustaa meille seuraavaan teemaan, eli siirrytään puhumaan tai otsikolla metsäkiistoista kohti yhteisymmärrystä. Eli Emma Luomalta on tulossa lyhyt alustus alkuun ja tämän jälkeen keskusteluun liittyvät yliopistolehtori Panu Halme Jyväskylän yliopistosta ja Akordin toimitusjohtaja Jonna Kangasoja. Ja te voisitte olla sitten myös valmiina laittamaan kamerat päälle niin, ja mikitkin päälle sitten, niin näemme teidät. Mutta Emma onnistui jakamaan esityksensä hyvin, niin olepa hyvä. Kiitos Outi ja tarkistan vielä, että kuuluuko ääni. Hyvin kuuluu. No niin, hyvä. Hei vaan kaikille munkin puolesta. Olen tosiaan Emma Luoma, väitöskirjatutkijana tuolla Itä-Suomen yliopistossa ja tällä hetkellä työskentelen tuossa aiemmin mainitussa strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamassa Core-hankkeessa. Ja tässä hankkeessa sekä omassa väitöskirjatutkimuksessani yhtenä tutkimuksen kohteena on pari vuotta sitten purkkiin jo saatu prosessi tuolta Jyväskylästä, jossa Jyväskylän kaupunki valmisteli yhdessä sidosryhmiensä kanssa omia metsiään ja niiden käyttäjähoitoa koskevan strategisen metsäohjelman. Pääsin itse tuolloin seuraamaan tätä työtä hyvin läheltä graduntekijän ja korkeakouluharjoittelijan roolista ja sitten olemme sitten hankkeessa katselleet tätä myös vähän jälkikäteen tätä hanketta, prosessia ja haastatelleet muun muassa näitä henkilöitä, ketkä olivat mukana tässä ja pyrkineet ymmärtämään vähän, että mikä tekee tästä työstä erityisen ja millaiselta se työskentely tuntui. Ja tämän pienen alustuksen jälkeen pääsemme sitten käymään sitä keskustelua juuri Panun ja Jonnan kanssa vielä tarkemmin. Mutta mennään tässä kohtaa eteenpäin. Emma, sun äänes katosi hetkeksi, jos laitat itsesi. Noin, hyvä, no, kiitos. Kiitos. Pari sanaa taaksepäin. Hyvä. Eli tosiaan kyseessä on strateginen metsäohjelma, joka linjaa Jyväskylän metsien käyttäjähoitoa aina tuonne vuoteen 2030 saakka. Ja tämän työn lähtökohdat olivat sellaiset, että kaupungissa oltiin tunnistettu tarve tällaiselle uudelle strategiselle metsäohjelmalle, sillä aikaisempi operatiivisen tason metsäsuunnitelma oli jo hieman päivitystä vailla. Ja samalla oli sitten huomattu se, mikä varmaan on kaikille täällä tuttua, että metsiin liittyvä keskustelu myös kuntalaisten keskuudessa oli noussut isoksi aiheeksi ja nähtiin siinä paljon haasteita, joten ajateltiin, että on tarve vähän uudistaa sitä, niitä linjauksia ja sitä toimintatapaa. Ja se, miksi tämä on edelleen meille kiinnostava työ, vaikka se on jo valmistunut, on se tapa, millä se saatiin aikaan. Eli tämä ohjelma laadittiin yhteistyöryhmässä, johon kuului kaupungin viranomaisia, metsäammattilaisia, tutkijoita ja sekä sitten ympäristö- ja asukasjärjestöjen edustajia. Ja tämä yhteistyöryhmä vastasi tämän ohjelman valmistelusta ja linjasi yhdessä ne asiat, joita siihen sitten pistettiin siihen ohjelmaan. Tämä laadintaprosessi sekä tämän yhteistyöryhmän työskentely toteutettiin siten, että siinä... Nyt en tulee aina postilta välillä mutetettua, niin pahoittelut siitä. Mutta tosiaan tässä sovellettiin vaiheistettua neuvottelumenettelyä ja sen suunnittelun ja työskentelyn tukena oli ulkopuolinen neutraali fasilitaattori Akordi. Ja sieltä Jonna meillä on tänään mukana kertomassa tästä roolista vielä hieman lisää myöhemmin.
Mutta tämä oli ihan, tämä on aika uutta meillä täällä Suomessa tämän tyyppinen työskentely, ja tämä liittyy nimenomaan tähän aiemmassa alustuksessa Lassen mainitsemaan ajatukseen siitä, että tällaisissa vaikeissa kompleksisissa kysymyksissä sillä on merkitystä, että millaisella prosessilla niitä asioita käsitellään. Tätä ohjelmaa voi pitää onnistuneena juuri siitä syystä, että tässä onnistuttiin siinä intressien yhteensovittamisessa, mitä tavoiteltiin. Eli pystyttiin tässä ohjelmassa ottamaan huomioon sekä ne metsien suojelun laajentamisen tavoitteet, että talousmetsien hoidon periaatteet sekä virkistysmetsien tärkeä rooli kaupungissa tällaisella strategisella tasolla. Ja yhteistyöryhmän näkemysten lisäksi tässä otettiin huomioon myös kaupunkilaisten näkemykset, sillä toteutettiin tällainen laaja karttapohjainen kysely. Eli haastavasta lähtökohdasta ja haastavasta työstä huolimatta kaikki yhteistyöryhmän jäsenet ovat kertoneet olevansa tyytyväisiä tähän lopputulokseen. Ja se on tärkeä iso asia tässä työssä, myös tutkimuksen kannalta kiinnostava. Lisäksi ohjelma hyväksyttiin yksimielisesti sitten kaupunkirakennelautakunnassa, jonne se vietiin hyväksyttäväksi, kun yhteistyöryhmä oli työskentelyyn saattanut päätökseen. Tämä on tosi tärkeä, edelleen tärkeä pilotti täällä meillä Suomessa siitä, että miten yhteistoiminnallisia menettelyjä voidaan käyttää tällaisten ympäristökysymysten ratkaisemisessa ja hallinnassa, ja tässä tapauksessa juuri strategisen tason metsäsuunnittelussa. Ja ennen kuin mennään sitten kuulemaan vähän vielä tarkemmin niitä kokemuksia, niin halusin näyttää teille vielä sen, että miltä se prosessi näytti ja mitä tämä vaiheistettu neuvottelu tässä tapauksessa tarkoitti. Eli työ alkoi siellä 2016 loppupuolella lähtötilanteen kartoituksella, jossa haastattelukierroksen kautta luotiin tilannekuva niistä asiakysymyksistä ja tahoista, joiden täytyisi olla tässä työssä mukana ja mitkä täytyy tässä työssä huomioida. Ja tämä lähtötilanteen kartoitus sitten informoi sitä yhteistyöryhmän kokoamista. Eli yhteistyöryhmä koottiin sitten laajassa kick-off-tilaisuudessa, ja tämä yhteistyöryhmä itse vielä teki itselleen tälle prosessille työohjelman, laati pelisäännöt, mitä noudatettiin läpi prosessin, ja lisäksi tässä kohtaa selvitettiin tämän työryhmän mandaatti. Eli heillä oli vastuu ja valta valmistella se esitys metsäohjelman sisällöistä, mutta tietenkin varsinainen päätöksenteko sitten oli edelleen kaupungilla. Prosessin määrittelyn jälkeen siirryttiin tosi tärkeäseen vaiheeseen näissä prosesseissa, eli yhteisen tietopohjan muodostamiseen. Ja tämä on erityisen tärkeä kohta tällaista niin kuin vaikeiden asioiden sovittelua ja työstämistä vaiheistetussa neuvottelussa, eli pyritään siihen, että ennen kuin lähdetään muotoilemaan niitä ratkaisuja ja käymään sitä neuvottelua, niin on selvyys siitä, että mihin tietoon perustuen se keskustelu käydään ja että se on kaikkien hyväksymä ja jaettu. Ja tässä kohdassa sitten yhteistyöryhmän jäsenet sekä jakoivat tietoa toisilleen ja kuulivat toisiltaan, mutta myös asiantuntijoilta ja kävivät maastossa, ja tämä asukaskysely oli osa tätä kohtaa prosessia. Ja vasta sen jälkeen tuolla 2018 vuoden puolella tämä ryhmä lähti siihen varsinaiseen ohjelman työstöön, linjasi yhdessä ne asiat, joita siellä tänäkin päivänä lukee, ja teki ne ratkaisut ja valinnat, kirjoitti käytännössä pitkälti yhteistyössä tämän ohjelman, ja sitten se esiteltiin siellä lautakunnassa ja myös asukastilaisuudessa. Pidän tätä tässä hetken ja nappaan sitten pois, mutta seuraavaksi tosiaan päästään kuulemaan Panu Halmelta ja Jonna Kangasojalta vähän tarkemmin näistä kokemuksista ja myös siitä, miten tätä menettelytapaa voitaisiin hyödyntää muualla. Ennen kuin aloitan näiden mun valmistelmien kysymysten kysymisen, niin haluaisitteko Panu ja Jonna lyhyesti esittäytyä vielä itse? No mikä ettei, kuuluuko mun ääni? Kuuluu. Joo, mä oon Jyväskylän yliopistosta luonnonsuojelupilsan ja luonnonvarojen käytön kestävyyden yliopistolehtori, ja olin tosiaan niin kuin tutkijajäsenenä tuossa metsäohjelmatyössä mukana ja ihan alusta loppuun asti, eli olin yksi niistä, jotka siinä alkuvaiheessa haastateltiin, ja sitten olin mukana kirjoittamassa sitä työtä, ja itse asiassa nyt kun täällä Jyväskylässä asun ja olin siinä tutkijana mukana, niin mä oon nyt se tyyppi, kelle
kaupunkilaiset nykyisinkin soittaa, sit, jos ne on tyytyväisiä tai tyytymättömiä siihen ohjelmaan. Eli olen tosiaan kaikin tavoin oikeastaan ollut tässä mukana. Ja. Hei kaikille, minä olen Jonna Kangasoja ja olin tässä sitten sellaisessa roolissa, että suunnittelin tätä, rakensin tätä prosessia ja sen niitä perustuksia, että sitten päästiin liikkeelle silloin 2016 loppupuolella, mutta se rakentaminen alkoi kyllä jo varmaan melkein vuotta sitä ennen, että tällaiset prosessit ei synny tyhjästä, vaan niissä on sitten aina joku sellainen jonkinlainen alusta, josta sitten syntyy se idea, että hei, voitaisiin tehdä tällaisella tavalla. Ja tässä Jyväskylällä oli mahdollisuus, kun ei ollut varsinaisesti kiire eikä kenelläkään ollut se lopputulos jo valmiina mielessä, niin antaa tällaiseen prosessiin työstettäväksi tämä strateginen metsäohjelma. Niin olin sitä sitten rakentamassa prosessia ja tosiaan sitten myöskin vetämässä sitten loppuun asti. Ja olen täällä Akodista, me ollaan tämmöinen pieni niin kuin tämmöisen julkisen monitavoitteisen suunnittelun ja päätöksenteon tämmöinen avustaja, yhteensovittaja. Kohta 8 vuotta ollaan oltu olemassa ja oma taustani on tuolla ihmistieteiden puolella, mutta väitöskirjan tein Aalto-yliopistoon rakennetun ympäristön laitokselle 2017 liittyen maankäytön ristiriitojen hallinnan, siinä hallinnassa tarvittavaan osaamiseen ja siihen, että miten sitä voitaisiin tukea tässä maassa. Kiitos. Aloitetaan Jonna sinusta myös tämän keskustelun kysymysten kanssa. Eli tosiaan sä vastasit tässä prosessissa sen suunnittelusta ja tämän yhteistyöryhmän työskentelyn avustamisesta. Ja kuten tuossa alustuksessa kerroin, niin tässä oli tämmöinen erityinen neutraalin osapuolen rooli. Niin kertoisitko vielä vähän tarkemmin meidän kuulijoillekin, että mikä tämä rooli on, millainen se oli tässä työssä ja on yleisemmin. Ja sitten olisi myös kiva kuulla sinulta, että mitkä sun mielestä oli tässä prosessissa juuri niitä asioita, jotka varmistivat ja saivat aikaan sen, että tämä ryhmä pystyi olemaan tyytyväinen siihen lopputulokseen. Joo. Tosiaan tämä työ, mitä itse teen, niin sellaista ammattinimikettä ei Suomessa vielä ole, että se mallia ollaan haettu lähinnä tuolta niin kuin Yhdysvalloista, muuallakin maailmassa kyllä sitä tehdään, eli mun työ on olla public policy mediator, eli tällainen yhteensovittelija, yhteensovittamisen monitavoitteisen työskentelyn avustaja, ja se rooli on tämmöinen riippumaton, kaikkia osapuolia yhtä lailla avustava ja sen nimenomaan sen prosessin edellytysten, onnistumisen edellytysten varmistaja sieltä alusta asti. Ja ehkä tärkeintä on se, että ymmärtää, niin kuin se, että miten ne perustukset pitää rakentaa, jotta se lopputulema sitten aikanaan on niiden kaikkien tahojen ja laajemmin yhteiskunnassa sitten hyväksyttävissä ja tuettavissa. Ja ehkä siihen liittyy sen perustusten rakentamiseen se, että tehdään riittävällä tavalla sellainen sen kunkin lähtötilanteen jonkinlainen kartoitus tai analyysi siitä, että mitkä oikeastaan onkaan ne kysymykset ja ratkaistavat asiat, jotka on siinä pöydällä, että ne näyttäytyy kuitenkin usein erilaisilta, riippuen siitä, keneltä kysytään, ja siksi on tärkeää kysyä kaikilta alkuun, että mikä on ongelmallista ja mihin tulisi päästä. Ja tästä vasta muodostuu sellainen vähän niin kuin ymmärrys siitä, että juuri niin, että mitä kysymyksiä rajataan. Niiden pitää olla tavallaan mielekkäästi rajattu tarpeeksi fokusoidusti, mutta myös tarpeeksi laajasti, jotta kaikki ne tahot, joiden hyväksyntä ja sitten tuki tarvitaan siihen lopputulemalle, on tyytyväisiä siihen, että miten se prosessi on niin kuin pistetty alulle, että mitä ollaan tekemässä, ja sitten, että siihen saadaan ne oikeat tahot mukaan, ja oikeat tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että ne tahot, joiden tuki sille lopputulemalle tarvitaan. Ja tämä ei välttämättä tarkoita sitä, että se on mahdollisimman laaja porukka, vaan että se on riittävän toimintakykyinen myös työryhmänä, että sitten kun saadaan oikeat tahot, mutta myös oikeat henkilöt, se joskus vaatii ihan sitäkin pohdintaa, että kuka pystyy ja kenellä on ehkä myöskin kokemusta sellaisesta
sellaisesta yhteistyöstä, jossa haetaan hyvin konkreettisia ratkaisuja ja voivat ottaa siitä yhdessä sitten vastuun. Eli tämmöinen niin kuin, näiden perustusten rakentaminen on tämän minun työtäni tai meidän työtä silloin, kun lähdemme johonkin mukaan. Että harmillisempi tilanne on se, että kun on tehty jo kaikki vähän niin kuin pieleen ja sitten ei millään meinaa syntyä sitä lopputulosta, niin sitten soitetaan meille, että voitteko tulla auttamaan. Ja toki silloinkin yritämme parhaamme, mutta aina onnistumisen edellytysten varmistaminen on sitä mielekkäintä työtä. Ja tässä Jyväskylän tapauksessa onnistui erittäin hyvin tämä, että saatiin aivan vapaasti näiden tahojen haastattelujen kautta sellainen hyvä kattava tilannekuva, jossa nämä erilaiset tarpeet tuotiin riittävällä tavalla esiin. Ja sitten kun tämä yhteistyöryhmä muodostettiin, se ryhmä vielä työskenteli pitkään sen parissa, että mikä on se tavoite, jonka kaikki voi jakaa. Ja tosiaan mainitsitkin nuo pelisäännöt, ne laadittiin yhdessä, ne ei tullut mistään ulkopuolelta. Ja sitten tämä työohjelmavaihe oli myös sellainen hyvin tärkeä, vaikka moni osallistui ehkä siinä kokea, että nyt pitäisi päästä jo tekemään sitä varsinaista työtä, mutta olen huomannut, että mikäli lähdetään liian äkkiä niin kuin hakemaan ratkaisuja tai jollakulla on jo valmiina ennen liikkeelle lähtöä joku ratkaisu mielessä, jonka sitten vaan haluaa ikään kuin hyväksyttää muilla, niin siitä harvemmin syntyy sellaista tulosta, mikä nyt Jyväskylässä onnistuttiin saavuttaa, eli tämmöinen niin kuin aidosti näitä ulottuvuuksia yhteensovittava lopputulema. Kiitos Jonna. Tästä onkin hyvä sitten siirtyä Panu sinuun ja kuulla vähän sieltä ikään kuin toiselta puolelta niitä kokemuksia. Eli Panu, sä kuuluit tähän yhteistyöryhmään, kuten kerroit, ihan alusta loppuun asti ja olit tosi tärkeä osa tätä ryhmää. Niin kerrotko vielä omin sanoin vähän, että millainen kokemus se sulle oli? Ja olit tosiaan tutkijan ominaisuudessa tässä työssä mukana, niin miten näet, että etenkin tämä tiedon rooli tässä prosessissa oli otettu huomioon? Joo, se tiedon ja tieteen rooli ehkä korostui siinä sen prosessin oikeastaan alkuvaiheessa, missä oli sitä yhteisen tietopohjan muodostamista, millä nimellä sitä vaihetta kutsuttiin. Ja siinä oli tärkeä, mun mielestä tosi tärkeä asia sen onnistumisen kannalta oli se, että kaikki sen yhteistyöryhmän jäsenet sai niinku tuoda siinä niitä omia näkemyksiä siitä, että mistä asiasta me niinku tarvitaan tietoa, mistä asiasta meillä on oikeastaan niinku ristiriitaiset näkemykset. Ja esimerkkinä siinä tuli niinku kaarnakuoriaistuhot, kirjanpainajatuhot, joka on aina kaupunkimetsissä semmoinen, että hei, jos me päästetään ne puut vanhaksi, niin kaarnakuoriaiset tappaa ne kaikki ja sitten meillä ei ole metsiä ollenkaan. Se on se niinku se yksi huomio, mistä aina ruvetaan, että no, onko se vaara ja miten nyt tässä toimitaan. Ja esimerkiksi tämä nyt nousi sit sellaiseksi selväksi, että no, tästä me tarvitaan niin kuin parasta mahdollista tietoa. Ja sitten me yhdessä keskusteltiin niin kuin siitä, että kuka sitä tietoa pystyy meille antamaan ja kutsuttiin niin kuin siihen asiaan liittyen tarvittavat vierailevat tutkijat sit meidän niin kuin siihen alkuvaiheeseen tuomaan meille sitä tietoa. Ja samanlaisia teemoja oli sitten joitakin muitakin. Ja se tavallaan, että jokaisella jäsenellä oli mahdollisuus tuoda ne omat huolenaiheet, mistä me tarvitaan jollain tavalla, jollain perusteella tietoa, niin se tavallaan rauhoitti sitten sen jälkeisen tilanteen, koska sitten me oltiin se tietopohja muodostettu ja me oltiin yhdessä sovittu, että nämä ja nämä tyypit osaavat tarvittavan lisätiedon antaa. Niin sen jälkeen tavallaan niihin asioihin ei tarvinnut ihan hirveästi palata sit uudestaan, koska ne oli tavallaan niinku hoidettu. Ja itse tietysti sit niinku tutkijajäsenenä siinä ryhmässä otin toki niinku sit siinä roolia, että tavallaan koitin tavallaan ottaa iso rooli siinä, että no, onko tämä taho nyt esimerkiksi sellainen vieras, joka voi meille tuottaa niinku sitä tavallaan oikeasti niinku vaikka nyt niistä kaarnakuoriaisista tieteellistä tietoa, että kuka se on, joka se sitten on, kuka sinne pystyttäisiin kutsumaan ja näin. Mutta se oli ratkaiseva vaihe ja ehkä nyt niin kuin näiden tutkijavieraiden ja muiden asiantuntijavieraiden lisäksi siinä kohtaa, niin isossa rooli se oli sitten se
sillä MapSene-ohjelmalla ja muutenkin tehty asukaskysely, missä selvitettiin niitä asukkaille eri syistä tärkeitä metsäalueita. Ja sehän on itse asiassa sellainen kysely, mihin olen sit erilaisissa metsäkeskusteluissa palannut monta kertaa sen jälkeen, koska siinä jyväskyläläiset tosi nätisti pisti kartalle ne metsät, mitkä niille oli erilaisista syistä tärkeitä, niin kuin retkimetsinä tai rauhoittumisen paikkoina. Siihen sai niin kuin merkata myös sitä, että mistä syystä se joku metsä on tärkeä. Me ajateltiin, että se ohjaa sitä, niin kuin, se tuottaa meille tietoa siitä, että mikä kaupunkilaisten näkökulmasta olisi niin kuin millekin metsäalueelle ehkä sellainen niin kuin järkevä käyttösuunnitelma, että jos ne arvottaa jotakin aluetta ihan pelkästään vaikka luontokohteena, niin se ei esimerkiksi kaupunkilaisten näkökulmasta ehkä silloin ole sellaista aluetta, missä kannattaa kovin voimakkaita talousmetsätoimenpiteitä käyttää, vaan se voisi olla kaupunkilaisten mielestä niin kuin esimerkiksi järkevä lisäsuojelukohde. Ja ehkä se kysely ja sitten tosiaan ne alun niin kuin asiantuntija- ja tutkijavieraat, niin ne oli ratkaisevia ja sen jälkeen niin kuin se yhteinen tietopohja rauhoitti sitä keskustelua, näin mä voisin sanoa. Kiitos. No, tänään me ollaan tässä tilaisuudessa tällä otsikolla kestävyysmurros ja miten siinä päästäisiin ikään kuin hallitusti eteenpäin, niin tämä Jyväskylän metsäohjelma niin kuin edelleen on, kuten nyt täälläkin ollaan siitä puhumassa, niin edelleen tosi tärkeä esimerkki tämmöisestä vähän erilaisesta toimintatavasta, mutta tämä seuraava kysymys olisi oikeastaan teille molemmille, että miten te näette, että mitä tästä työstä ja tästä tekemisen tavasta voitaisiin täällä meillä Suomessa tai muutenkin oppia ja missä muualla tätä kenties voitaisiin käyttää tai ollaan jo käytetty tai käyttämässä. Eli vähän siirretään katsetta pikkasen jo tuosta menneestä prosessista eteenpäin. Haluatko Jonna sä aloittaa vastaamalla tähän ja Panu voit jatkaa sitten suoraan Jonnan jälkeen? No mulle tulee nyt sellainen asia mieleen, että tässä nähtiin, että miten tämmöinen on mahdollista ja miten se niin kuin myös onnistuu. Ja että ihmiset on aika hyviä yhteisessä ongelmanratkossa, kunhan sille on sellaiset puitteet, joissa se on mahdollista. Ja kun heidän näkökulmansa alusta asti otetaan niin kuin vakavasti ja todesta siinä tekemisessä. Eli tässähän mietin niin kuin tavallaan tätä sovellettavuutta näihin moniinkin metsäteemoihin, joita meillä tällä hetkellä täällä on. Itse olen tämän työn jälkeen ollut mukana valtion metsiä koskevan Kainuun metsäkiistoja ratkaisevan prosessin äärellä, joka tuossa kanssa jatkuu edelleen, mutta meidän osuus siinä päättyi ja siinä oli ympäristöjärjestöt, Suomen luonnonsuojeluliitto, Greenpeace ja tosiaan Metsähallituksen Metsätalous Oy, että hekin pystyivät sellaisessa prosessissa, jossa on niin kuin rakennetaan sitä yhdessä tekemistä, niin kuitenkin saamaan aikaan hyvin konkreettisia tuloksia. Ja tämmöinen konkreettinen kytkentä siihen, että sillä tekemisellä on suora vaikuttavuus ja että ollaan niin kuin mielekkäässä prosessissa, jossa on riittävästi aikaa sille, että ne eri näkökulmat todellakin saadaan riittävässä määrin esiin. Että sanoisin, että tuossa Jyväskylässä niin nämä metsäammattilaiset, jotka ehkä koki niin kuin ikään kuin omistavansa sen metsäteeman siellä kunnassa, niin he pääsi tai joutui ehkä mielestään ja myöhemmin varmaan ajatellen pääsivät yhdessä määrittelemään reunaehtoja sille työlle, mitä he jatkossa tekivät. Eli se ei välttämättä ollut ihan hirveän miellyttävä heti aluksi, mutta kuitenkin se oli välttämätöntä, koska se ei vaan enää ollut mahdollista, että kaikki metsiin liittyvä harkinta ja asiantuntemus olisi siellä metsätiimin toimistossa. Eli se tavallaan se laajentuminen sen koko kysymyksen suhteen ja sitten sellainen reunaehtojen yhteinen määrittely ja siitä seuraava jonkinlainen työrauha, niin siitä olisi ehkä opittavaa myös muualle. Että ehkä sellainen reviiriajattelu, että me omistamme tämän kysymyksen, niin siitä jotenkin uskaltautuminen riittävän turvalliseksi koetusprosessi siihen, että me voidaan yhdessä ja tämä ei tule luisumaan ja viemään kaikkea vaikutusvaltaa tai sanavaltaa minulta tai meiltä ammattiryhmänä
niin se oli ehkä sellainen, mistä toivoisin, että tämä, tai mitä voisi soveltaa jatkossa muuallakin. Joo, tämähän on suomalainen metsäkeskustelu on hirveän heikkotasosta pääosin ja sellaista niin kuin riidahakusta. Osa keskustelijoista hyötyy siitä, että se konflikti kärjistyy ja se on niin kuin iso haaste sille keskustelulle. Ja mun mielestä tämä nyt on hyvä esimerkki siitä, että vaikka esimerkiksi tehtiin ihan kohtuullisen merkittäviä lisäsuojelupäätöksiä, koska yhdessä siihen päädyttiin, että se on kaupunki haluaa olla sellainen toimija, että esimerkiksi suojelu nostettiin sinne niin kuin kansainvälisten monimuotoisuussopimusten niin kuin linjaamalle tasolle jotakuinkin. Eli kaupunki halusi esimerkiksi tehdä tällaisia linjauksia siinä, tai tämä työryhmä siinä metsäohjelmatyössä ehdotti, ja sitten poliitikot sen niin kuin päätöksen vahvisti. Niin vaikka tehtiin tällaisia ratkaisuja, niin silti esimerkiksi edelleenkin Jyväskylän kaupungin omistamat metsät tuottaa kaupungille taloudellista positiivista tulosta joka vuosi. Ja tämähän nyt esimerkiksi on hyvä esimerkki siitä, että vaikka tehtiin vähän lisäsuojelua, niin se ei heti tarkoittanut, että metsätalous Suomesta hävisi kokonaan ja kaatui, niin kuin mitä se julkinen keskustelu välillä on. Eli kyllä niin kuin yleisenä esimerkkinä jo siitä, että me voidaan niin kuin kehittää metsien käyttöä monitavoitteisempaa suuntaa ilman, että se tarkoittaa heti, niin kuin, että Suomi palaa jonnekin 1600-luvun elintasoon, niin tämä oli niin kuin hyvä esimerkki. Ja aika moneen julkisen toimijan metsiin mä ajattelen, että tämän tapainen malli sopisi ylipäätään. Niin kuin, mä olen sen jälkeen itse ollut jossain roolissa vääntämässä, vähän niin kuin ratkomassa yksittäisten metsien kohdalla jotain hakkuukiistoja, vaikkapa Keuruun seurakunnan omistamismetsissä, Jämsän kaupungin metsissä, näitä on niin kuin joka puolella. Ja kyllä mä ajattelisin, että tämän tapainen prosessi voisi lieventää niitä konflikteja. Jyväskylässähän tämä on jälkikäteen katsoen auttanut esimerkiksi siihen, että kun yksittäisistä metsistä on sen metsäohjelman julkaisemisen jälkeen noussut vääntöjä yksittäisistä metsistä, mutta aika usein ne rauhoittuu sillä, että me luetaan yhdessä sitä metsäohjelmaa ja katsotaan, että onko tämä sen metsäohjelman mukainen. Ja sitten myös se, että no pitäisikö tämä metsä suojella, niin metsäohjelmassa päätettiin sekin, että se on kaupungin luonnonsuojelubiologi, joka päättää ne lisäsuojelukohteet. Siinä päätettiin niin kuin sekin yhdessä, että kuka se on kaupungilta. Että se ei ole kaupungin poliitikot esimerkiksi, eikä se ole kaupungin metsätoimisto, vaan se on se luonnonsuojelubiologi, joka on päävastuussa päättämässä niistä lisäsuojelumetsistä. Niin siinäkin, että jopa sellaisissa väännöissä, että no onko tämä metsä nyt, pitäisikö tämä nyt suojella vai ei, siinä päätettiin reilun 300 hehtaarin lisäsuojeluista. Niin sekin vääntö niin kuin tyrehtyy sit siihen, että no se on se Katriina, joka sen päättää, että annetaan hänelle työrauha. Siinä on monta tällaista kohtaa, missä se niin kuin helpottaa niitä vääntöjä. Että siinähän, mä sanoin tuonne, että 300 hehtaaria lisäsuojelu, mutta sen lisäksi siirrettiin 2000 hehtaaria metsiä sinne niin kuin virkistyskäyttöluokkaan, missä sitten niille sovittiin aika merkittäviä sellaisia monimuotoisuustavoitteita. Esimerkiksi, että niiden virkistysmetsien kasvusta hakataan niin kuin noin 60%. Eli sinne tarkoituksella jätetään sitä kasvavaa puustoa niin kuin tarkoituksella kuolemaan, esimerkiksi lahopuustoksi ja vanhoiksi metsiksi ja muuta. Eli ne on tällaisia hyvin lähellä suojelumetsiä osittain ne virkistysmetsät ihan sen takia, että niissä on linjattu, että vain 60% hakataan. Ja kaikki tämä jälkikäteen niin kuin helpottaa sitä vääntämistä yksittäisistäkin kohteista. Ja kyllä mä niin kuin ajattelisin, että monet julkiset toimijat vois tätä ottaa käyttöönsä. Se, mikä siinä on sitten haasteena, on se, että mä itse käytin, mä laskin sitten jälkikäteen, koska tästä tutkijoiden YVV:stä puhutaan paljon ja poliitikot välillä aika mun mielestä niin kuin naurettavillakin tavoilla tulee sanomaan tutkijoille, että teidän pitäisi enemmän tehdä ja näkyä. Niin mä käytin yli 2 kuukautta mun omaa työaikaa tähän prosessiin. Ja, eli Jyväskylän yliopisto tavallaan mun palkan kautta aika merkittävällä summalla osallistui tähän, koska mä en saanut siitä kaupungilta niin kuin penniäkään rahaa siitä roolista, niin enkä tarvinnutkaan, mutta se vei yli 2 kuukautta mun työaikaa. Eli se on aika merkittävä panos ja sillä sitä pitäisi ehkä miettiä, että
että jos näihin ryhmiin sit tarvitaan asiantuntija tutkijarooleihin ihmisiä, tavallaan riippumattomia jäseniä sit kaupungin niin kuin päätöksenteosta, niin mistä ne sitten joka kuntaan löytyy ja kaikkiin seurakuntiin. Että se on niin kuin iso haaste, että mistä se henkilöstö tällaisia työryhmiä aina löydetään. Kiitos Panu, ja toi oli tosi tärkeä nostaa vielä tämä resurssikysymys myös tähän mukaan. Tässä lopuksi mä vielä haluan pikkasen suunnata meidän katseita tulevaan, ja tosiaan teidän ja meidän yhteistyöhän tässä jatkuu. Panu mainitsitkin tuossa alussa juuri tämän niin kuin laajemman metsäkeskustelun ja sen, että sinne tarvitaan vähän uutta taas harkintaa ja ajattelua ja löytää joitain myös yhteisiä ratkaisuja kestävyysteemoihin liittyen. Ja sinun vetämäsi tämmöinen kestävyysmuutoshanke on saanut juuri argumentarahoituksen. Ja siinä tosiaan ollaan sitten kokeilemassa tällaista työskentelyä myös, missä vähän samantyyppisesti tällainen niin kuin laaja asiantuntijaryhmä pohtii yhdessä niitä kestävyyden mittareita ja indikaattoreita metsien käyttöön ja hoitoon liittyen tällaisen pienemmän tutkijaryhmän lisäksi. Niin haluaisitko vielä tähän loppuun, mä veikkaan, että se monia täällä voi kiinnostaa tämä hanke ja sen teemat, niin pikkasen kertoa siitä, eli millainen hanke tämä, mitä äsken mainitsin, on ja miten siinä tullaan työskentelemään. Joo, kiitos. Ollaan niin kuin aloittelemassa ja hankkeen tarkoituksena on tosiaan erityisesti parantaa sitä metsien käytön kestävyyden arvioinnin keinovalikoimaa, siis käytännössä niitä mittareita, millä me sitä kestävyyttä ja kestävyysmuutoksia arvioidaan. Se kuulostaa jotenkin ehkä yksinkertaiseltakin tehtävältä, mutta se tosi usein metsäkeskustelu menee pieleen siksi, että me puhutaan toistemme ohi niiden kestävyysmittareiden osalta. Ja tämä koskee oikeastaan kaikkia kestävyyden elementtejä, taloudellinen, ekologinen, sosiaalinen, kulttuurinen. Nyt vielä tavallaan ehkä erillisenä tämä niin kuin ilmastokestävyys. Ja tässä me pyritään sitä mittaristoa kehittämään ja samalla meidän yhteistä näkemystä niistä mittareista ja niiden käyttökelpoisuudesta. Ja me aloitetaan sellaisella työpajasarjalla, missä me noin parinkymmenen hengen työryhmää sinne kasataan, joka yhdessä keskustellen pyrkii meille tutkijoille antamaan sellaisen tietynlaisen niin kuin työlähetteen. Ja se työlähete koskisi oikeastaan sitä, että mitä ne on ne mittarit, mitä me vielä tarvittaisiin, mitä kestävyyden elementtejä me ei pystytä kunnolla tällä hetkellä seuraamaan, mittaamaan. Ja mitkä kuitenkin on sellaisia, mitkä olisi jollain tavalla niin kuin mahdollisia, missä olisi jotain potentiaalia. Et turha pyrkiä kehittämään jotain, mikä me näemme mahdottomaksi jo niin kuin alkuvaiheessa. Ja me semmoisen työpajasarjan kautta koetetaan saada niin kuin vähän näkemystä, että missä sitä kehitystarvetta olisi. Ja sen jälkeen me tutkijat otetaan niin kuin työrauha itsellemme ja pyritään kehittämään niitä mittareita. Ja sitten hankkeen loppuvaiheessa on uusi työpajojen sarja, missä me koetetaan sitten niin kuin muodostaa, me näytetään tavallaan esimerkkejä niille mittareille, että hei, näin tämä voisi toimia ja parantaisiko tämä meidän yhteistä näkemystä metsien käytön kestävyydestä. Ja jos me onnistutaan, niin Luonnonvarakeskus on sitoutunut ottamaan näitä uusia mittareita sinne niin kuin vuosittaisiin metsien käyttöä koskeviin raportteihinsa mukaan. Eli Luke on tässä myös meidän yliopiston kanssa isossa roolissa tässä hankkeessa. Kiitos. Ja tosiaan Akordi on mukana tässä hankkeessa myös, Jonna mukana tuossa hankkeen ydinryhmässä. Mutta nyt huomaan, että meiltä alkaa aika loppumaan. Mä kiitän Jonna ja Panu teitä tästä keskustelusta ja kaikkia kuulijoita. Ja huomaan, että tuonne chattiin on tullut paljon yleisökysymyksiä, niin me pyritään niihin sitten varmasti vastailemaan siellä chatin puolella. Mutta kiitos paljon. Joo, kiitos paljon Emma, Panu ja Jonna. Ja kiitos myös, tosi hyviä yleisökysymyksiä siellä, niin hienoa, jos Panu ja Jonna voitte poimia niitä ja Emma myös ja vastailla siellä chatin puolella vielä. Ja nyt me siirrytään taas takaisin tänne Sofia Future Farmiin. Siellä on Lauri Lahikainen valmiina lavalla ja Lauri alustaa meidät seuraavaan teemaan. Olepa hyvä, Lauri.
seuraavassa teemassa tosiaan niin aiheena ilmastonuoret, ilmastoaktivistit ylipäätään haastamassa esimerkiksi valtion tavoitteet ja omistajaohjausta ja puhutaan asioista niin kuin hegemoniasta ja käsitekamppailusta ja ehkä oikeastaan siitä, että mistä oikeastaan on kysymys ilmastoaktivismissa, onko siinä konfliktia, mitä se konflikti koskee. No itse Laura Lahikainen, etiikan yhteiskuntafilosofian, ympäristöfilosofian tutkija Tampereen yliopistosta, pidän lyhyen alustuksen, jonka jälkeen sitten keskustelen ensin opiskelen ilmastoaktivisti Juni Sinkkosen kanssa ja sitten Euroopan parlamentin jäsen Heidi Hautala tulee mukaan keskusteluun. Nyt tässä viime vuosina ei ole voinut olla huomaamatta, että on ikään kuin politiikan kentälle ja kaduille ja kabinetteihin tullut ilmastonmuutoksesta puhetta ehkä vielä ihan uudenlaisella tavalla. Toki nyt koronakriisi vaikutti siihen, että ilmastonmuutos ei ollut niin paljon puheissa, mutta että selvästi kuitenkin on huomattavasti enemmän kuin vielä joitakin vuosia sitten. Ja minkä tyyppistä liikehdinnästä tässä on nyt kysymys? Eli voisi sanoa, että tässä on yhä enemmän tällaista aktivismia, se on yhä globaalimpaa, se on monimuotoistuvaa. Silloin tietenkin pitkät juuret ympäristöliikkeessä, ympäristöoikeudenmukaisuusliikkeessä, globaalin oikeudenmukaisuuden liikkeessä, mutta että nimenomaan tähän ilmastonmuutokseen keskittyvä aktivismi, niin 2010-luvulta voisi mainita tämmöiset isot ilmastomarssit, jotka isoihin kaupunkeihin on kerännyt satoja tuhansia ihmisiä, ja sitten tämä niin sanottu divestointiliike, eli se liike, joka pyrki siihen, että rahoitusta saataisiin pois, investointia saataisiin pois fossiilisilta. Mutta näitä ihan uusia juttuja nyt sitten on tämä Fridays for Future, verkosto, jonka taustalla on tämä Greta Thunbergin aloittama ilmastolakkoliike. Tämä on tämmöinen hyvin nuorten johtama globaali verkosto. Toinen, minkä voin mainita, on tämä Elokapina, joka on myös tämmöinen suoraa toimintaa käyttävä verkosto. Ja jos näistä liikkeistä jotakin voisi sanoa yleistä, niin oma tuntuma on se, että niissä on pyrkimys tämmöistä niin kuin kohti yhä holistisempaa näkemystä. Eli ei ole vaan puhtaasti ilmastoliikettä, ei ole puhtaasti ympäristöliikettä tai luonnonsuojelua, vaan että ajatellaan ympäristöoikeudenmukaisuutta, ajatellaan kapitalismin ja ekologisten kriisien yhteenkiintoistumista, ajatellaan, miten erilaiset kriisit liittyy yhteen. Yksi keskeinen asia on se, että tässä on tämmöinen käsitteellinen siirtymä, että on alettu puhua hätätilasta. Eli on ikään kuin kovemmat panokset ja kovempi kiire kuin ehkä aikaisemmin. Toki ekologinen kriisi ja semmoinen kriisitietoisuus on aina ollut ympäristöliikkeellä vahvana esille. Jotakin näistä toimintamuodoista, tuossa on kuva viime kesältä Elokapinan järjestämä aktio Helsingissä, joka sitten äityi tämmöiseksi pienimuotoiseksi konfliktiksi siinä mielessä, että siinä poliisit sitten voimakeinoja käyttäen siirsivät heidät pois. Mutta nämä toimintamuodot ovat olleet aika monimuotoisia, että tosiaan tämä Greta Thunbergin koululakko, suora toiminta, mutta toisaalta myöskin sitten nämä uudet median muodot, että vain erilaisia niin kuin yhteiskunnan huipulla olevia avainhenkilöitä, erilaisia organisaatioita, niin kuin yrityksiä, niin on sitten vastuutettu suoraan sosiaalisessa mediassa, eikä vaadittu vastaamaan siitä, että mitä he oikeastaan on tekemässä ja mitä nämä heidän lupaukset ja toiminta on. Paljon kansainvälistä verkostoitumista ja tietysti mediatilan haltuunotto on myös kiinnostavia esimerkkejä ollut tämä, että on esimerkiksi ostettu yksi osake Fortumilta ja menty sitten yhtiökokoukseen pitämään se oma puheenvuoro. Ja nyt viime aikoina nämä ilmasto-oikeudenkäynnit, missä nuoret on erilaisissa eri maissa, niin haastanut valtioita oikeuteen siitä, että sekä myöskin öljyyhtiöitä, että heidän toimintaansa on niin kuin ristiriidassa nuorten ihmisoikeuksien kanssa. Ja myöskin voittanut näitä. Ja se nyt, miten nyt että niin kuin yhteiskuntafilosofina tarkastelen tätä ilmastoliikettä ja mietin, että mistä siinä on kysymys. Mä ajattelen, että siinä on semmoinen tosi perustavanlaatuinen nimenomaan konflikti siinä mielessä, jos mietitään tätä Lassen alun selostusta, että siinä ollaan erimielisiä myös itse siitä konfliktista ja siitä, että mitkä ne perimmäiset panokset on.
ja mikä on se, mikä on se niin kuin yhteiskunnan tehtävä, minkä takia me herätään joka aamu ja mennään töihin, mitä varten me kasvatetaan lapsia ja niin poispäin. Eli se, että mikä on niin kuin yhteiskunnan ja ihmisten perimmäinen tarkoitus. Tämä on yksi asia, mistä siinä konfliktissa voisi olla kysymys. Toinen voi olla se, että siinä on kysymys siitä, että onko meillä nyt oikeasti hätätila, eli kuinka kiire meillä on saada aikaan tämmöinen laaja järjestelmätason kestävyysmurros. Ja sitten semmoinen, jos ajatellaan niin kuin aikaisempia yhteiskunnallisia liikkeitä, niin niihin nähden kiinnostavaa minusta se, että tässä myöskin vastuu ja tilivelvollisuus on noussut semmoiseksi moraalisiksi, normatiivisiksi käsitteiksi, jotka ikään kuin on osana tätä ilmasto- ja ympäristöliikkeen toimintaa ja muuta. Ja tosiaan niin tässä yhtenä nyt esimerkkinä, missä tulee nämä kaikki asiat tavalla tai toisella esille, on ollut tämä Suomen valtion yhtiön, jossa valtio on yhtenä suurena omistajana Fortumin ja nyt sen nostaman tytäryhtiön Uniper Energyn toiminta siinä mielessä, että Uniper on perustanut uutta hiilivoimalaa ja myöskin luhaastamassa Hollannin Alankomaita oikeuteen niiden tulevan hiilikielon vuoksi. Ja nyt sitten ilmastoaktivistit on pyrkinyt suoraan ja vastuuttamaan toista Fortumia tästä, mutta myöskin Suomen sitten omistajaohjausta siinä, että meillä nyt on niin kuin, että tämän kaltainen toiminta ei ole sellaista toimintaa, joka on niin kuin meidän kestävyystavoitteiden mukaista, mutta se ei ole myöskään oikeudenmukaista meidän lapsia ja nuoria ja tulevia sukupolvia kohtaan. Mutta nyt jatketaan keskustelua ilmastoaktivisti ja opiskelija Juni Sinkkosen kanssa. Eli tule Juni lavalle. Näin. Yes. Haluatko ihan lyhyesti vielä kertoa itsestäsi jotain ja samalla, että miltä tämä kokonaiskuva, tilannekuva ilmastokriisi tai ilmastohätätilasta nyt niin kuin ilmastoaktivismin silmin näyttää? Joo, terve vaan. Toivottavasti kuuluu mun ääni sinne. Mä oon Juni Sinkkonen, psykologian maisteriopiskelija Joensuusta ja on myös ilmastoaktivisti. Muun muassa Luontoliitossa on mukana ja Elokapinassa, kaikenlaisessa toiminnassa. Ja tää on äärimmäisen polttava kysymys. Mun näkökulmasta kaikkein polttavin nyt tällä hetkellä ihmiskunnan kannalta. Ja enemmän kuin konfliktista tämän ilmasto- ja ympäristökysymyksen kohdalla mä puisin mieluummin ehkä selviytymiskamppailusta ja nimenomaan siitä hätätilasta, joka on tälläkin hetkellä käynnissä ympäri maailmaa. Ihmisiä tälläkin hetkellä kuolee ekologisen kriisin vuoksi ja globaalin pohjoisen harjoittaman kolonialismin ja tuhokapitalismin ja luonnonvarojen riistämisen vuoksi. Ja täällä tietysti, missä me nyt ollaan, me ollaan hyvin etuoikeutettu, hyväosaisia ihmisiä. Ollaan päästy järjestämään tällaista tapahtumaakin. Monilla ihmisillä ympäri maailmaa ei ole minkäänlaista niin kuin mahdollisuutta tällaisiin etuoikeuksiin koskaan elämässään. Ja täällä Suomessa esimerkiksi ja ylipäätään länsimaissa niin ilmastoaktivistit toki kohtaa häirintää, kiusaamista, lyttäämistä, vaientamista eri tahojen toimesta, mutta täytyy muistaa se, että tälläkin hetkellä ympäri maailmaa, esimerkiksi Etelä-Amerikassa, monet ympäristöaktivistit, luontoa puolustavat ihmiset, he laittaa henkensä alttiiksi näiden asioiden puolesta ja ympäristöaktivisteja murhataan ympäri maailmaa. Se on mun mielestä hyvin tärkeä muistaa tässä kohtaa myös. Joo, usein ehkä juhlapuheissa tulee tämän tyyppisiä puheita, että nyt niin kuin tämä nuorten ilmastoaktivismi herättää toivoa ja on hyvä, että niin kuin nuoret on nyt lähtenyt tähän toimintaan mukaan, niin miltä niin kuin tämmöinen puhe sun mielestä kuulostaa? Se on upeaa, että nuoria kannustetaan, mutta se, että kuinka paljon jää sanojen tasolle,
Niin se on mielenkiintoinen kysymys. Poliitikot tykkää hehkuttaa tosi paljon nuoria ja nuorten osallistumista kaikenlaisiin tapahtumiin, jossa nuoret on ikään kuin kiintiö nuorina siellä ja ikään kuin kiillottamassa myös näiden poliitikkojen kuvaa. Mutta se, että kyllähän me nähdään, että ei poliitikkojen päättäjien toimet tällä hetkellä ole riittäviä. Että nuoria kyllä tykätään just hehkuttaa ja kannustaa, mutta se vaatisi kyllä ihan todellisia toimia nyt ennen kaikkea, että sanat eivät todellakaan riitä tässä kohtaa. Joo, tässä nuorten aktivismissa on just tämä tämmöinen käsitteellinen siirtymä, että on ruvettu puhumaan ilmastohätätilasta ja slogan on nyt on pakko, niin miltä se tuntuu, että on niin kuin tämmöinen kokemus ja myöskin siis kokemus mukaan totta kai niin kuin perustuu siihen parhaaseen mahdolliseen tieteelliseen tietoon. Ja sitten kuitenkin tuntuu, että niin kuin asiat vaan ei etene. Se on kuin eläs kahdessa todellisuudessa samaan aikaan, että näkee kuinka yhteiskunnassa puhutaan taloudesta ja talouskasvun tärkeydestä, BKT:stä, kaikesta mahdollisesta tällaisesta. Ja samaan aikaan unohdetaan sellaiset biofysikaaliset niin kuin välttämättömyydet ja tosiasiat ja lainalaisuudet, joiden alaisuudessa me kuitenkin ihmisinä, ihmiseläiminä, luonnon osina eletään, että se on hyvin absurdia. Se tuntuu tosi absurdilta oikeasti, että miten voidaan puhua taloudesta, talouskasvusta samalla, kun ihmiset kamppailee hengestään ja jotenkin tulevaisuudessa hyvän elämän olosuhteet tai edellytykset on huomattavasti heikentynyt tämän, jos edelleen jatketaan tätä mallia. Hmm. Miten sitten tämä niin kuin oikeudenmukaisuuskysymys? Mainitsit niin kuin globaalin oikeudenmukaisuuden ja sitten tavallaan nämä nuorten aseman tässä, mutta minkälaisia oikeudenmukaisuuskysymyksiä mielestä tässä koko kuviossa on? Joo, kyllä tämmöinen sukupolvien välinen oikeudenmukaisuus on mun mielestä yksi hyvin keskeinen asia tässä, että just, että kun sitä politiikkaa tehdään, vanhemmat ihmiset, vanhemmat sukupolvet sitä pääasiallisesti tällä hetkellä tekee, niin kelle he on just velvollisia vastaamaan siitä politiikasta? Tekeekö he sitä vain itselle omalle sukupolvelle vai tekeekö he sitä myös tuleville sukupolville? Ja sitten toisaalta tämä globaali oikeudenmukaisuus, niin kuin just tuossa puhuin, että me eletään hyvin eriarvoisessa maailmassa ja täällä päin maailmaa meillä on hyvin paljon sellaisia etuoikeuksia, mistä monet muualla asuvat ihmiset ei pääse koskaan elämässään osallisiksi. Ja heitä ei koskaan saisi jättää näistä keskusteluista ulkopuolelle, että vaikka heitä nyt ei tässä olekaan paikalla, niin pitäisi kuitenkin aina nostaa esille ja pyrkii tuomaan heitä myös niin kuin näihin keskusteluihin mukaan. Ja mun mielestä tässä on myös keskeistä puhua lajien välisestä oikeudenmukaisuudesta. Että miten me kohdellaan muuta luontoa, elonkehää, muita eläimiä, niin se on myös sellainen kysymys, mikä mun mielestä olisi olennaista nostaa esille. Joo. Hyvä. Nyt voitaisiin ottaa myöskin tuo Heidi Hautala mukaan keskusteluun. Eli Heidi Hautala on tosiaan, hänellähän on taustaa kyllä niin kuin ympäristöliikkeessä jo vuosikymmenien saatossa, mutta myöskin sitten näkökulmaa toisaalta sitten kansanedustajana, europarlamentarikkona ja myöskin ministerinä ja nimenomaan myös siis valtion omistajaohjauksesta vastaavana ministerinä. Eli heiltä voitaisiin kysyä, että miltä tämä niin kuin näistä perspektiiveistä tämä ilmastokriisi tai ilmastohätätila näyttää? Miksi tämä on niin vaikeaa? Joo, kiitos ja huomenta. Mä olisin mielellään siellä teidän kanssa seisomassa ja keskustelemassa, mutta olen mukana Brysselistä. Meillä on tiukka parlamenttiviikko tässä meneillään. Mutta joo, siis toi Lauri puhui alussa siitä, että ja tämä käsite kestävyysmurros vilahteli tässä muutenkin, niin mä näkisin niin, että me ollaan nyt aika lailla keskellä sitä kestävyysmurrosta ja siinä rytisee aika paljon.
Ja tietyt niin kuin tavallaan faktat alkaa murtautua esiin. Niistähän Juni tässä hyvin puhui biofysikaalisista lainalaisuudista. Ja kun me lisätään siihen tämmöistä niin kuin ikään kuin elävät organismit, niin meillä on aikamoinen systeemi, joka järkkyy koko ajan. Että tässä ei niin kuin ikään kuin ole nyt faktoista pulaa ollenkaan. Ja se heijastuu sitten energiantuotannossa ja maataloudessa, ruoantuotannossa, metsäpolitiikassa, kaikessa. Ja joka paikassa ikään kuin nyt tämmöinen, sanotaan kuin niin se vanha paradigma vielä niin kuin kerran yrittää murtautua esiin. Mutta mä näkisin, että nyt on jo aika paljon merkkejä siitä, että me ollaan siirtymässä myös ihan oikeudellisesti niin kuin toiseen ulottuvuuteen, käyttäisin tällaista sanaa. Ja näitä esimerkkejä on tässä vilahdellut tässä keskustelussa jo aikaisemmin. Esimerkiksi nämä yksi mun mielestä niin kuin merkittävimpiä ja ehkä merkittävin on tämä, että hollantilainen tuomioistuin tosiaan on vaatinut, että Hollannissa päämajaa pitävä Royal Dutch Shell-yhtiö, jonka me tunnetaan tietysti niin kuin öljy-yhtiönä, niin että sen pitää vähentää merkittävästi suunniteltua enemmän hiilidioksidipäästöjään. Ja mikä merkittävää, se on vastuussa hiilidioksidipäästöistä myös koko hankinta- ja arvoketjussaan. Tämä on niin kuin uutta nyt, että 10 vuoden ajan on ollut YK:n ihmisoikeuksia ja liiketoimintaa ohjaavat periaatteet olemassa. Itse asiassa tasan 10 vuotta, niitäkin vietämme tällä viikolla Genevessä ja Brysselissä ja vähän joka paikassa, joka tarkoittaa sitä, että vaikka valtiolla on edelleenkin se keskeinen velvollisuus suojella ihmisoikeuksia, ja nyt mä ehkä sanon jo valmiiksi, että ympäristö nähdään jo ihan selkeästi kuuluvan näihin velvoitteisiin, liittyy ihmisoikeuksiin vahvasti, niin yrityksillä on myös velvollisuus kunnioittaa niitä. Ja nyt me nähdään se, että myöskin niin kuin yrityselämässä rytisee. Varmasti ei jäänyt huomiota se, että suomalainen Nesteen entinen uusiutuvien polttoaineiden asiantuntija, johtaja Kaisa Hietala valittiin niin kuin melkoisen kamppailun jälkeen ExxonMobilin hallitukseen yhden tai kahden muun tällaisen ikään kuin, niin kuin kestävämpään energiantuotantoon spesialisoituneen henkilön kanssa. Ja mä olen tästä Kaisa Hietalan kanssa päässyt keskustelemaan ja olen myös huomannut, että tästä on käytetty tämmöisiä ilmaisuja, kun ei hän itse tästä puhu, mutta esimerkiksi Thomas Friedman käytti ilmaisua, että tässä on niin kuin ikään kuin demokraattinen kapitalismi on nyt puhunut, eli osakkeenomistajat on nyt sanonut, että nyt riittää. Ja he näkevät sen, että nämä niin kuin ikään kuin pitkän tähtäimen intressit yrityksellä on nyt vaan niin vastaansanomattomasti sellaiset, että yritysten täytyy ottaa vakavasti investoinneissaan ja liiketoiminnassaan ympäristö- ja ihmisoikeudet, ja tietenkin ilmasto on semmoinen eksistentiaalinen kysymys tässä kaikessa. Ja tämmöisiä lakeja me nyt täällä sitten säädetään EU:ssa myöskin, niin yritysvastuu on päivän sana Brysselissä, ja se on ehkä huomattu sitten muuallakin. Yhtiöoikeutta pyritään muuttamaan sillä tavalla, että yritysten johdolle tulee velvollisuus ottaa huomioon paitsi omistajat, osakkeenomistajat, niin myös ikään kuin kaikki muut viiteryhmät. Ja tämä ei ole mitenkään niin kuin helppo murros, koska esimerkiksi Pohjoismaiden elinkeinoelämän yhteistyöjärjestöjen johtajat, myöskin Jyri Häkämies siinä joukossa, niin he kirjoitti vihaisen ulostulon Financial Timesissa 2 kuukautta sitten, jossa he sanoivat, että hyvänen aika, että ei nyt niin kuin pitäisi mennä siihen, että kansalaisjärjestöt kaappaa yritykset johtoonsa. Että tämä on niin kuin nähty myös näin. Eli tässä on ihan oikea kamppailu nyt meneillään, ja mä olen hirveän iloinen siitä, että Euroopan unionissa tämä Green Deal on nyt johtanut siihen, että kaikilla toiminta-aloilla joudutaan ottamaan tämä kestävyys laajasti ja holistisesti ymmärrettynä huomioon. Et mä ehkä jätän tämän niin kuin tähän, että tässä mä näen nyt hirveän paljon niin kuin mahdollisuuksia ja me ollaan niin kuin keskellä tätä murrosta. Joo, voisin semmoisen kysymyksen vielä heille esittää, että itseään niin kuin vastuun ja toimijuudenkin tutkijana niin kiinnostaa myös tämmöiset yhteiskunnalliset asemat ja henkilöt, joilla niin kuin näyttäisi, että heillä on kuitenkin aika paljon valtaa ja mahdollisuuksia tehdään asioita toisin, eli vaikka nyt omistajaohjausministeri tai sitten jonkun ison yhtiön hallituksen puheenjohtaja tai toimitusjohtaja. Ja tästä näkökulmasta tuntuisi, että heillä nyt olisi jotenkin aika suuri vastuu myös siitä, että miten on asioita tehty tähän mennessä tai mitä pitäisi tehdä.
Mutta toisaalta sitten ehkä niin kuin tälle, tänne ruohonjuuritasolle niin ei sillä lailla näy, että minkä tyyppisiä rakenteellisia tai muita sitten paineita siellä on. Eli miten näet, että miten tällaisten henkilöiden niin kuin se todellinen vaikutus, todelliset vaikutusmahdollisuudet ja sitä mukaan vastuu ilmasto- ja ympäristöasioissa olisi? Tässä hiukan pätki, niin sä ilmeisesti tarkoitit niin kuin yritysten johtoa. Että se oli se... Johtoa, mutta myös sitten valtion omistajaohjausministeri ja ylipäätään niin kuin tämmöiset korkeat yhteiskunnalliset asemat. Joo, no tässähän on ajankohtainen esimerkki, on nyt tämä kiista siitä, että mitä Fortum ajattelee siitä, että sen tytäryritys Uniperon on haastamassa Hollannin valtiota tämmöisestä niin kuin hiilivoimaa luopumista edellyttävästä laista oikeuteen sanoen, että heillä on investointisuoja, heillä on kansainvälisen energiaperuskirjan antama investointisuoja investoinneilleen, ja Hollannin valtio ei ole niin kuin tarjonnut riittävää kompensaatiota siitä, että he on tehneet tällaisen niin kuin stranded investment, joka tarkoittaa sitä, että he on heittänyt rahat Kankkulan kaivoon niin kuin näkemättä, mitä ympärillä tapahtuu. Tämä on minusta niin kuin merkittävä juttu sen takia, että tämä on sama maa tietenkin, missä nyt sitten tuomioistuin määräsi Shellin, eli Hollantiin rekisteröidyn yhtiön niin kuin kirimään huomattavasti näissä ilmastotoimissaan. Ja jos mä ajattelen, niin kyllä mun mielestä esimerkiksi niin kuin Suomen omistajaohjausministeri tässä tilanteessa voisi sanoa, että tämä investointisuoja on aivan, siis tämä on niin kuin pähkähullu asia tämän päivän maailmassa tässä suhteessa. Ja Suomen pitäisi tehdä kaikkensa ensinnäkin, että tämä energiaperuskirja muutetaan. Sitähän neuvotellaan parhaillaan, että mitä sille tehdään. Ja se koskee nimenomaan investointien suojaa. Ja enpä nyt tiedä, mitä Suomi tässä asiassa on niin kuin tehnyt, mutta tämä asia pitäisi nostaa myöskin julkiseen keskusteluun, että mistä tässä on oikeasti kyse. Ja toisekseen, mä uskon, että myöskin tavallaan niin kuin ihan noudatellen tätä niin kuin alussa esiteltyä metsäkeskustelumallia, niin tätä neuvottelua, niin tässä olisi niin kuin loistava tilaisuus tuoda niin kuin eri osapuolet saman pöydän ääreen, ainakin toteamaan, että mistä asioista ollaan samaa mieltä ja mistä eri mieltä. No mullahan oli niin kuin aika niin kuin karikkoinen tämä mun 2,5 vuotta omistajaohjausministerinä. Luulen, että melkein päivälleen 10 vuotta sitten mut nimitettiin siihen. Et siinähän kävi niin, että mä asetun ikään kuin tämmöisen elokapinan puolelle siinä, että kokonaan valtionomistaman Arctia Shippingin ei olisi tullut mennä niin kuin avustamaan Shellia arktisille ja arkitselle tuolle Alaskan merialueelle, jotka on hyvin haavoittuvia. Niin kuin kaikkein järjettömintä fossiilisten polttoaineiden hyödyntämistä on tietysti niin kuin arassa pohjoisessa arktisessa meri-ilmastossa. Tämähän siis niin kuin johti siihen, että tavallaan niin kuin katsottiin, että mä oon niin kuin ansiotta puuttunut ja oikeudetta puuttunut tähän asiaan ja uhannut yhtiötä erolla, yhden johtoa erolla. Pitäisi näissä paikkaansa, että me sanottiin, että nyt on niin, että valtiolla on periaatepäätös siitä, että me pyrimme dialogiin erilaisten yhteistyökumppanien ja ryhmien kanssa, ja joka oli niin kuin täysin ristiriidassa sen kanssa, mitä yhtiön johto oli tehnyt, joka oli siis haastanut Greenpeacein oikeuteen. Mä toivon, että 10 vuodessa esimerkiksi tämä niin kuin näkemys siitä, että miten valtion yhtiöt oikeasti, ei ainoastaan niin kuin periaatejulistuksissa, vaan myös käytännön päätöksissä, olisi sitten niin kuin ympäristön ja ihmisoikeuksien puolustamisen kannalta niin kuin ikään kuin esimerkillisiä toimijoita, koska se on aina se, että valtion omistaman yhtiön mahdollisuus on olla esimerkki ja edelläkävijä, mutta ei se aina näin tietenkään ole. No, semmoinen vielä asia, että tai semmoinen kysymys, että nyt tietysti kun nämä ilmastoaktivistit, nuoret ja muut on ollut niin kuin hyvin nyt esillä ja myöskin niin kuin tuottanut monenlaista painetta, niin nyt meitä kiinnostaa semmoinen vähän niin kuin sisäpiirin tieto, kun ei itse sitten olla siellä kärpisenä katossa, että millä tavalla niin kuin sitten politiikan huipulla tähän aktivismiin oikein suhtaudutaan, voiko sitten sanoa jotain semmoista yleistä ja ehkä sitten sitä kautta, että onko jotakin niin kuin ajatusta, että minkä tyyppinen vaikuttaminen sitten voisi olla oikeasti tehokasta. Kyllä mä luulen, että tämä niin kuin näkyy aika hyvin. Se on niin kuin Juni sanoi, että,
että toisaalta ehkä sit poliitikot haluaa vähän kiillottaa omaa kilpeään niin kuin ottamalla kuvia Greta Thunbergin kanssa ja kaikki tällaisia, mutta jos sitten taas katsoo, että esimerkiksi kyllähän YK:n pääsihteeri on niin kuin nimittänyt tämmöisen niin kuin nuorisoneuvonantajaryhmän nimenomaan ilmastonmuutoksen torjuntaan, ja yksi tämmöinen niin kuin keskeinen niin kuin eurooppalaisessa ilmastoaktivistiliikkeessä toimiva kaveri nimeltä Nathan, niin hänhän on nyt niin kuin ollut siinä ryhmässä mukana. Eli toisin sanoen, että kyllä tavallaan niin kuin sillä on ollut vaikutusta. Ja me sanoisin, että on se ollut kirittämässä varmasti myös niin kuin Euroopan unionin päätöksiä. Et nythän meillä on tämmöinen aika ristiriitainen tilanne ensi viikolla. Parlamentti joutuu niin kuin omalta osaltaan äänestämään siitä, että hyväksyykö se EU:n tuoreen neuvotellun ilmastolakipaketin. Ja tässä ehkä niin kuin mä voisin kuvitella, että jos mä ottaisin tämmöisen aktivistihatun päähän, niin mitä mä nyt ehkä en kuitenkaan oikeastaan voi ottaa, niin mä äänestäisin sitä lakia vastaan, koska sillä vielä yksin ei päästä Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteisiin. Mutta sitten jos mä otan niinku tämmöisen niinku kärsivällisen ja sitkeän pitkäjänteisen lainsäätäjän hatun päähän, niin sitten mä sanoisin, että vaikka niinku kadulla sanottaisiin, että äänestäkää sitä lakia vastaan, että se ei riitä, niin mä sanoisin, että tämä on erittäin hyvä ensimmäinen askel. Koskaan ennen Euroopan unionissa ei ole tehty päätöstä siitä, että esimerkiksi ilmastopolitiikasta voitaisiin päättää määräenemmistöllä jäsenmaiden kesken, eli että yksikin jäsenmaa on tähän asti voinut estää päätöksiä tai jarruttaa niitä. Ja että siihen on kirjattu tämä sitoutuminen niin kuin tuoreempaan tutkimustietoon ja siihen, että näitä tavoitteita tarkistetaan sen perusteella. Niin tässä nyt tavallaan niin kuin voisi kysyä Junilta, että millä tavalla sä ratkaisisit tällaisen dilemman, että mikä, niin kuin, mikä tavalla ikään kuin riittää, tai pitääkö vaan niin kuin hyväksyä se, että on niin kuin vähintään kaksi eri näkökulmaa siihen, että miten ikään kuin sitä edistystä sitten tavoitellaan, kun on se hätätila ja on se kiire, minkä mainitsit. Haluatko niin suoraan? No, mä voisin sen verran, mitä mulle tuli ajatuksia mieleen, niin mun mielestä ilmastokriisi ja ympäristökriisi ylipäätään pitää torjua mahdollisimman monella eri sektorilla, mahdollisimman monella eri tavalla, että yksi tai kaksi keinoa ei riitä, että sitä edistystä tarvitaan monella eri kohdalla. Ja mä itse kannustan ihmisiä liittymään kansalaisliikkeisiin mukaan, ihan niitä, jotka tavallisia kansalaisia, liittykää kansalaisliikkeisiin, tulkaa elokapinaan, kesäkapinaan, se alkaa tänään, ja mitä näitä nyt on, tulkaa mukaan niin kuin tällaiseen yhteiseen toimintaan, että sillä saadaan painetta päättäjille. Meillä on ilmeisesti alkaa aika olla lopussa, vai oliko siellä yleisökysymys? Kyllä, meillä on yleisökysymys. Joo, täällä on pari hyvää kysymystä chatin kautta tullut. Ensinnäkin, että vähän median valta, että miten te näette median roolin tässä kaiken keskellä. Esimerkiksi peilaten vaikka nyt viimeisimpiin vaalikeskusteluihin, täällä Paula Lönnemo toteaa, että onko kommentteja siihen, että toimittajat eivät ole ihan ajan tasalla, mikä nähtiin nyt vaalikeskusteluissa. Ja nyt kun me ollaan täällä tutkijoiden kanssa, tutkijat ja päättäjät vuorovaikuttavat tässä meidän tilaisuudessa, niin Jarkko Levänen kysyy teiltä molemmilta, että millaista tutkimustietoa tulevaisuudessa tarvitaan laajenevan yritysvastuun ja tiukkenevan ympäristöpolitiikan tukemiseksi? Okei, haluatko ensin vastata jotain? Vastaa se vaan. Ai minä? Mun oma jos mä vastaan tuohon ensimmäiseen, että oman näkökulma ehkä nyt sitten, että nimenomaan vastuuntutkijana on se, että minusta niin kuin kaikkien ihmisten on tavallaan hyvä miettiä sitä omaa suhdettaan ilmastohätätilaan ja omia vaikutusmahdollisuuksiaan. Nehän meillä niin kuin eletään tämmöisessä monimutkaisen työnjaon yhteiskunnassa ja ihmisillä on erilaiset vaikutusmahdollisuudet, erilaiset määrät sitä valtaa vaikuttaa asioihin. Ja toimittajilla se on aika keskeistä, mutta yksi osa sitä vastuuta on se, että kyllä kai meillä on velvollisuus ymmärtää, että minkälaisessa maailmassa eletään ja mitkä on ne kaikkein keskeisimmät uhat. Ja toimittajilla on tässä niin kuin yksi aika keskeinen rooli sitten niin kuin sitä kautta, sen omien vaikutusmahdollisuuksiensa kautta. Joo, median roolista sen verran, että kyllä median pitäisi paljon totuudenmukaisemmin ja aktiivisemmin uutisoida ja kirjoittaa tästä kriisistä, joka on meneillään. Se on kuitenkin niin ravisteleva, että se on välttämätöntä. Jokaisessa lehdessä, jokaisessa mediatalossa pitäisi olla ihan joku spesifi semmoinen ryhmä tai joku yksikkö, joka
joka keskittyisi näihin ympäristökriisin kysymyksiin. Sen pitäisi lävistää kaikkea uutisointia näiden kysymysten kyllä. Okei, ja sitten vielä tietysti, jos Heidi osaa vastata myöskin tuohon Jarkon kysymykseen, niin vielä parempi. Siis mutta tämä media-asia tietenkin. Joo, siis joo, kyllä. Siis mä olen itse yrittänyt niin kuin hahmottaa sitä, että missä määrin niin kuin tutkimustieto ja erilaiset intressit kutoutuvat yhteen. Ja tullut siihen tulokseen, että ne kutoutuvat monessakin suhteessa sillä tavalla yhteen, että siihen tarvittaisiin enemmän sitä läpinäkyvyyttä. Eli tavallaan niin kuin ikään kuin koko sen tutkimustiedon niin kuin peruslähtökohdat, olettamukset, raaka data, tämmöistä sanaa käyttääkseni. Et mä olen itse esimerkiksi niin kuin ollut mukana viemässä Euroopan elintarvikevirastoa tuomioistuimeen siitä, että halusimme julki tutkimustiedon, jonka perusteella eräs torjunta-aine sai jatkoluvan. Mä sanoisin, että tällainen niin kuin julkinen läpinäkyvyys tutkimustietoon, niin se vaatimus on kasvanut kyllä koko ajan. Ja se on musta hyvä, koska niitä tavallaan niin kuin monesti on niin, että intressit piiloutuvat tutkimustiedon taakse. Ja niin kuin tiedämme, niin mä sanon vanhoilta jo yhden esimerkin. Mäkin olen jo niin kuin 30 vuotta sitten, mä aloin soutaa tuota Kemijokea alavirtaan kesällä, kun vastustimme Vuotoksen allasta, niin siihen aikaan oli kauppa- ja teollisuusministerinä semmoinen henkilö kuin Kauko Juhantalo, ja sitten hän kritisoi Valtion taloudellisen tutkimuskeskuksen tehtämää selvitystä Vuotoksen altaan kokonaistaloudellisesta kannattavuudesta, joka oli heikko. Hän sanoi, että ne on niitä lintupointtomiehiä, jotka ensin niin kuin keksii tulokset ja sitten niin kuin sille perustelut. Eli tavallaan niin meillä hiukan ehkä pienessä mittakaavassa tämä sama heijastuu vielä niin kuin metsäkeskusteluun. Et ei nyt voi tavallaan ehkä tutkijoilta niin kuin odottaa enempää, koska he tekevät tosi paljon hyvää tutkimusta esimerkiksi Suomen niin kuin metsälähtökohdista ja miten se nyt sitten tavallaan intressien kautta välittyy esimerkiksi Euroopan unionin päätöksentekoon, niin ei se nyt kovin kaunista ole. Että tästä on nyt viime viikkoina puhuttukin aika paljon. Että nämä niin kuin ikään kuin metsäsektorin kapeat intressit sanelee sen, että mitä tutkimustietoa sitten seulotaan sieltä päätöksenteon pohjaksi. Ehkä tässä nyt sitten voisi molempiin kysymyksiin viitata, niin sanoa, että yksi tärkeä asia olisi tuottaa ikään kuin semmoista tietoa ja ymmärrystä siitä, että mikä on sitä relevanteita ja oikeasti niin kuin, oikeaa ja parasta mahdollista tutkimustietoa, koska se on myöskin yksi kenttä, missä tässä nyt sitten kamppaillaan ja missä sitten konfliktia on. Meillä on aika lopussa. Kiitos tosi paljon Heidi Hautala, että pääsit Brysselistä liittymään. Kiitos tosi paljon Juni, että pääsit Joensuusta mukaan. Kiitos. Kiitoksia myös tietysti kaikille kuulijoille. Ja ohjelma jatkuu. No niin, hyvä. Tervetuloa takaisin tauolta, takaisin politiikka-dialogin pariin. Ja nyt seuraavaksi meillä on täällä keskustelemassa tai Irmeli Mustalahti Itä-Suomen yliopistosta, niin voi alustaa meidät tai auttaa meidät etenemään kohti seuraavaa teemaa. Ole hyvä, Irmeli. Joo, kiitoksia ja toivottavasti vielä siellä Zoomissa onkin osallistujia, koska nyt vähän siirrytään erilaisiin konflikteihin, ristiriitatilanteisiin, eli puhutaan tämmöistä niin sanotuista rakenteellisista konflikteista. Ja tässä nyt tällä kertaa haluamme ottaa esille tämmöisten suopeltoihin, maataloustukiin liittyviin tämänhetkisen keskustelun, joka linkittyy hyvin vahvasti siihen niin sanottuun siirtymään, kestävyyssiirtymään, jota yhteiskunnassa tällä hetkellä teemme. Ja siihen liittyviin myöskin murroksiin, joita erilaisilla sektorilla, erilaisten toimijoiden keskuudessa tällä hetkellä tapahtuu. Ja miksi juuri suopellot, miksi ne ovat niin tärkeitä, niin kun puhutaan luonnonvaroista, itse olen siis Itä-Suomen yliopiston luonnonvarahallinnan professori, niin luonnonvaroista maaperä ovat yksi tällainen hyvin tärkeä luonnonvara, jolla on hyvin iso merkitys myöskin puhuttaessa hiilidioksidin sidonnasta. Ja tähän kompleksiseen rakenteelliseenkin ristiriitaan, joka linkittyy maaperään, linkittyy hiilidioksidin sidontaan, niin meillä on tänään alustajana Kristiina Rekina, joka tulee tuolta Luonnonvarakeskuksesta, ja antaisinkin nyt
Kristiinalle alustuspuheenvuoron ennen kuin mennään sitten tähän varsinaiseen keskustelevaan paneeliin. Kiitoksia, tervetuloa. No niin, kiitoksia ja kiitos kutsusta. Ja tosiaan olen tutkimusprofessori Luonnonvarakeskuksesta ja pyrin työssäni edistämään ilmastokestävää pellon käyttöä ennen kaikkea. Ja tässä nyt muutaman dian avulla sitten alustan tätä turvepeltokysymystä. Ja ihan taustaksi muutama asia tuolta päästötilastoista. Eli Suomihan pyrkii olemaan hiilineutraali vuonna 2035 ja päästöt on hienosti laskevalla uralla. Mutta silti tuosta vasemmanpuoleisen graafin päästöistä pitäisi vielä saada noin 30 miljoonaa tonnia alas. Ja sen lisäksi pitäisi vahvistaa tuota maankäyttösektorin eli LULUCF-sektorin nielua. Ja turvepelloilla olisi annettavaa sekä päästövähennyksiin että sitten siihen nielun vahvistamiseen. Koska turvepeltojen päästöt tuolla varsinaisella maataloussektorilla on 1,5 miljoonaa tonnia ja lisäksi ne pienentää maankäyttösektorin nettonielua noin 7,5 miljoonalla tonnilla. Ja kaiken kaikkiaan turvepellot on 10% meidän peltoalasta, mutta ne tuottaa 60% kaikista maatalouden päästöistä, mukaan lukien ne paljon parjatut naudat, joiden osuus on paljon pienempi. Ja sen takia voi sanoa, että turvepelloita saisi pieneltä pinta-alalta ison päästövähennyksen. Mutta miksi se sitten on niin vaikeaa? Maatalous kuitenkin elinkeinona on siitä erikoinen, että se on hyvin vahvasti tukien ohjaamaa. Eli yhteiskunnalla on niin kuin vaikutusvaltaa siihen, että mitä tuotetaan ja millä menetelmillä tuotetaan. Mutta miksi on sitten kuitenkin niin tuntuu mahdottomalta tehtävältä, että saataisiin se 10% peltomaista puolittamaan maatalouden päästöt. Jos verrataan turvetuotannon alasajoon, siihen löytyy ohjauskeinot ja sieltä tulee paljon päästövähennyksiä. Ja periaatteessahan turvepellot olisi helpompi kohde saada yhtä iso päästövähennys, koska koko elinkeinoa ei suinkaan tarvitse lakkauttaa. Mutta tällaiseen murrokseen liittyy paljon vaikeuksia. Ensinnäkin se, että maatalouspolitiikka uudistuu vain noin 10 vuoden välein. Suomi ei voi tehdä EU:sta riippumattomia päätöksiä useinkaan. Ja sillä maatalouspolitiikalla toki on monia muita tavoitteita ympäristötavoitteiden lisäksi. Ja pellot on yksityisomaisuutta ja viljelijöillä on tunneside suorastaan peltoihinsa. Ja tämän tyyppinen puhe tuntuu kovin epäreilulta. Paljon on mahdollisuuksia väärinymmärryksiin ja sitten tietynlaisia myyttejä, sellaisia yleisiä käsityksiä on muodostunut tähän turvepeltokysymyksen ympärille. Yksi niistä on se, että usein sanotaan, vedotaan siihen, että eihän sitä turvepeltojen viljelyä voi lopettaa, koska ne ovat niin tärkeitä. Mutta sieltä tästäkin asiasta voisi poimia niitä matalalla roikkuvia hedelmiä. Et jos vaikkapa alueella on turvepeltojen alla 2%, niin olisiko sitten loppujen lopuksi elinkeinolle parempi vaihtoehto se, että luovuttaisiin turvepelloista. Nykymaailmassa siitä voisi saada sellaisen imagohyödyn, sen alueen elintarvikeyritykset voisi sanoa, että meillä ei nyt käytetä turvepeltoja. Ja samalla se voisi olla viljelijöiden etu sitä kautta, että tiedetään, että moni turvepelto on huonossa tuotantokunnossa, saataisiin myös sellaisia ongelmallisia peltoja pois tuotannosta. Ja Suomen kannalta nämä päästövähennykset olisi edullisempia kuin esimerkiksi liikenteen päästövähennykset keskimäärin. Ja samalla Suomi voisi olla aloitteellinen suunnitella omanlaistaan turvepeltopolitiikkaa, eikä passiivisesti odottaa, että EU omilla linjauksillaan sitten tekee esimerkiksi turvepeltojen viljelyn mahdottomaksi.
Se toinen myytti, voisi sanoa, on se, että odotetaan, että pelkästään maatalouden ympäristöohjaus pystyy ratkaisemaan nyt tämän ongelman. Mutta väittäisin, että pelkällä ympäristöohjauksella ei päästä pitkälle, jos muu politiikka kuitenkin kannustaa ylläpitämään mahdollisimman isoa viljelyalaa ja raivaus on edelleen mahdollista. Että kyllähän nykyiselläkin tukikaudella on käynyt niin, että turvepeltojen päästöt on kasvaneet enemmän kuin mitä niitä on saatu ympäristötoimilla vähennettyä. Ja turvepeltoihin liittyy vielä sellainen kysymys, että nämä tämmöiset helpot keinot, jotka hyvin sopii kivennäismaille, ne ei oikein riitä siihen, että saadaan tämä hiilivarasto siellä säilymään, vaan se melkein vaatisi tämmöistä erittäin epämiellyttävää keinoa viljelijän kannalta, eli pitäisi nostaa pohjaveden pintaa, jotta se turpeen hiilivarasto todella säilyisi, ja sellaiseenhan meillä ei ole kannustimia, mutta toisaalta meillä on sitten on mahdollista vielä saada tukea turvepellon ojituksen syventämiseen. Eli monella tukimuodolla on hyvä tarkoitus, mutta haitallisia sivuvaikutuksia. Ja toinen tällainen on luonnonhoitopelto, eli sekin on hyvä toimi kivennäismaalla, mutta turvemaalla edelleen turpeen hajoaminen jatkuu. Toisaalta tämän tyyppiset toimet on vaikeuttaneet peltomaan saatavuutta ja edistäneet uuden pellon raivausta. Eli jotakin ihan uutta tämän nykyisen ympäristöohjauksen rinnalle tarvittaisiin, että saataisiin niitä merkittäviä päästövähennyksiä, että voisiko ajatella, että yhteiskunta vähitellen alkaisi ostamaan turvepeltoja pois tuotannosta, koska käytännössä voi olla, että nyt nykyään maksetaan enemmän niin kuin rahaa peltotukien kautta sen viljelyn ylläpitämiseen, siihen menee vuosittain iso summa rahaa, että jos se sama summa käytettäisiin siihen, että alettaisiin ensin niitä huonokuntoisia turvepeltoja poistaa tuotannossa, niin se olisi varmaan yhteiskunnan etu, ja nimenomaan yhteiskunta tässä pitää olla vastuussa, koska ojitusta on vahvasti edistetty aikoinaan yhteiskunnan tuella, niin kyllähän se ennallistamisen pitää sitten niin kuin samoin edetä. Tämä kuva tässä nyt hahmottaa, minkälaista ympäristöohjausta ja toimia on. Ja mitä siihen konfliktiin tulee, niin toistaiseksi se konflikti on kyllä olemassa vain puheen tasolla. Eli turvepeltojen viljelyä ei ole rajoitettu tai niitä toimia ei ole merkittävästi kohdennettu turvepelloille, vaikka ne on se suurin päästölähde. Poikkeuksena pari ympäristökorvaustoimia, monivuotista nurmea on suosittu turvemaalle, se houkutteli hyvin vähän alaa, säätösalaojitusta on tuettu, mutta siitäkään ei oikein voi sanoa, että tuleeko päästövähennyksiä, koska tukiehdot ei kuitenkaan edellytä merkittävää pohjaveden pinnan tason nostoa. No sitten toisaalta peltojen raivausta on kyllä yritetty hillittää vuoden 2004 jälkeen, mutta silti uusia turvepeltoja on raivattu 2000 hehtaaria vuosittain tässä viime vuosina. Eli tämä nyt tällaisena yleisenä alustuksena, ja nyt me sitten päästään keskustelemaan tästä tarkemmin. Kiitoksia. Kiitos Regina. Siinä oli aika kattava alustus siihen, mitä tapahtuu, kun ne rakenteelliset konfliktit, tämmöiset politiikkatason konfliktit on käynnissä, mutta miten sitten viljelijät itse, toimijat siellä ihan peltotasolla näkee nämä kysymykset, niin ollaankin saatu tänään tänne Pauli Lämsä, viljelijä, itse kommentoimaan hänen omalta näkökannaltaan, mutta myöskin hän nimenomaan tämmöisenä innovatiivisena oman viljelytapojensa kautta rakenteita rikkovana innovatiivisena viljelijänä haluaisimme häneltä kuulla nyt kommenttipuheenvuoron tähän Kristiinan esitykseen. Toivottavasti meillä etäyhteys toimii. Nyt ääni vielä Pauli, kun saataisiin kuulumaan, niin ole hyvä. Nyt kuuluu. No niin, vähitellen, ei vielä. Lämsän Pauli täältä Maalan Veneheitosta. Ja tosiaan lypsyverä tila 200 lypsylehmää ja sitten peltoa 300 hehtaaria. Ja laskentavasta riippuen kolmasosa eri asteisia turvepeltoja. Ja sitten täällä
keskellä Suomea ollaan sillä lailla, tuo ilmastonmuutos vaikuttaa aika paljonkin ja muutenkin sillä vähän ajoilla ollaan pitänyt hakea sellaisia erilaisia lähtemistapoja siihen, että mä oon tätä ruokohelppiä pietty viljelyssä. Se on tämmöinen aika monikäyttöinen kasvi ollut havaittu, että se toimii hyvin turmailla, se pidentää nurmikiertoa, voi sekyntäväliä jatkaa ja tämmöisiä liikkeitä pystyy sen kanssa tekemään. Se on hyvin monikäyttöinen kasvi, että voi nuorena korjuuasteella saa hyvää sulavaa evästä lypsylehmille ja karkeampana. Se tuottaa paljon massaa sitten ja sitten kun antaa se olla vielä pidempään, niin sitä saa vaikka kuiviettyä, että se on tosi monikäyttöinen, että sillä on. Sen kanssa on opeltu pelaamaan tässä 10 vuotta ja se toimii ihan hyvin. Hyvin aika vaatimaton kasvi vielä kaiken lisäksi. Ja nyt sitten uutena aloitettiin tuo osmankäämi ja voittiin kokeilemaan seuraavaksi vähän kosteikkoviljelyä, että miten tämä toimii. Toimii sitten, että siinä on seuraava opettelu, mutta kyllä maatalous sopeutuu hyvin muutoksiin. Ilmasto on muuttunut ennenkin ja siihen pitää sopeutua. Mutta mihinkä äkkiliikkeen se ei taivu, että jos lyödään joku kieltä johonkin, niin se on hankalempi sitten, mutta kyllä löytyy muutoshalua ja vähän jotain porkkanaa tai muuta, niin kyllä siihen saadaan varmasti muutosta aikaiseksi. Siinä on tehtävissä asioita hyvinkin tämä eteen. Ja mä just näitä taustasyitä myös purkaa sitten, että miksi raivataan ja tälleen ja näitä kun laaja-alaisesti lähtee liikenteeseen, niin varmasti viljelijät hyväksyvät näitä vähän keppiäkin siihen, mutta ja just näitä uskaltaa sitten vaatia tavallaan tuontituotteilla myöskin sitä, että samalla kriteerillä tuodaan tänne tavaraa, mitä täältäkin tuotetaan, että ei voi tavallaan ulkoistaa ongelmia muille, että ne hoitaa nämä hiilipäästöt. Mutta jos silleen yhden laajassa rintamassa yhdessä, niin kyllä näitä täältäkin löytyy varmasti keinoja hiilipäästöihin hyvinkin. Kyllä. Pauli, kiitos. Kiitos tästä puheenvuorosta. Siitä mä nostaisin esille nimenomaan tämän muutoshalun, joka omassa työssäsi, mutta varmaan muiden viljelijöiden keskuudessa myöskin on, että rakenteita halutaan rikkoa, halutaan tehdä sitä murrosta siinä omassa työssä, oman työn kautta ja tehdä myöskin sitä mahdollisuutta näkyväksi. Ja antaisinkin seuraavaksi puheenvuoron Jukka Rantalalle, joka tulee MTK:sta. Jukka, voit esitellä itsesi lyhyesti, mutta myöskin antaisitko kommentit näihin kahteen edelliseen esitykseen? Joo, kiitos. Joo, mä olen asiantuntijana MTK:ssa. Siellä mulla on alueena ilmastonmuutos, ympäristöasiat. Mä olen myös tukipolitiikan suunnittelussa mukana, että on sellainen kuin vähän eri näkökulmasta katsoa tätä asiaa. Maatalouslinjalla. Ja kiitos hyvistä puheenvuoroista molemmille. Oli tosi valaisevia. Kristina tykitti tosi hyvin, siis se tulee tietysti ne perusasiat sieltä tuli hyvin esille, missä me ollaan tällä hetkellä ja mikä se tilanne on. Maaperä on se merkittävä ilmaston kannalta. Tuossa Paulin puheenvuorossa oli tietysti loistavaa siis se, että on olemassa mahdollisuuksia. On olemassa tapoja edetä. Ne on aika harvinaisia nykyään kyllä. Kyllähän meillä niin kuin suuri joukko viljelijöitä siis tuottaa tietysti sille tietyllä tavalla. Mutta hyvät esimerkit on siinä mielessä tärkeitä, että ne ohjaa varmasti isompaa joukkoa toivottavasti uusiin ajatuksiin. Mutta ainahan siellä pitää tietysti olla niin, että ne pitää aina sopia sitten siihen yritykseen. Niin kuin tässäkin tuli esille, niin maatilat ei ole samanlaisia, vaikka tuotantosuuntakin olisi sama, ne tilanteet on aina vähän erilaisia ja se täytyy tietysti aina huomioida. Et yksi hyvä esimerkki ei vielä ikään kuin tee sitä kesää sit kumminkaan, että se vaatii laajempaa näkökulmaa tähän ja se tästä tietysti on se
ongelma. Et meillä kumminkin on 50 000 maatilaa ja 5 000 maitotilaa. Ja sitten se, mikä tietysti on tärkeää, niin pitää huomata, että mehän ei sinänsä olla niin kuin vaan sen maatalouden vuoksi tässä, vaan me ollaan tuottamassa ruokaa. Et se on se perusjuttu, että se pitää niin kuin koko ajan pitää mielessä. Et meidän pitää kumminkin sekin ajatus tässä niin kuin olla niin kuin mukana, kun näitä muutoksia lähdetään niin kuin ikään kuin miettimään sitä suuntaa, mihin me mennään. Et kyllä se ruoantuotannosta pitää kumminkin pitää kiinni. Joo, tässä on, puhutaan tavallaan tämmöistä wicked problems, ilkeistä ongelmista, jossa nämä rakenteelliset, puhutaan sitten tukipolitiikasta tai tästä siirtymästä ilmastokestävään yhteiskuntaan, niin puhutaan ilkeistä ongelmista, jossa ratkaisut eivät ole helppoja. Aina on niitä, jotka toisaalta häviävät, toiset voittavat. Niin Regina, jos voit nyt omassa myöskin kommentissasi vähän suunnata sitä, että miten rakenteita voitaisiin sitten rikkoa, että voitaisiin tukea tämän tapaisia innovatiivisia kokeiluja, kun Paulilla esimerkiksi on siellä omalla tilalla ollut. Että mitä mä nyt ehkä vähän kärjistäen sanoisin Heidi Hautalan pähkähullua ajatusta, sitä termiä käyttäen, että onko tämä maatalouden tuki, joka suunnataan nimenomaan näille suopelloille, onko se tämmöinen pähkähullu ajatus, olisiko joku muu keino, jolla sitten tuettaisiin siihen, että viljelijät haluavat myöskin itse tehdä ilmastotyötä, ilmastoystävällistä maataloutta? No joo, ensinnäkin mä uskon kyllä siihen, että useimmat viljelijät haluaa tehdä ilmastoystävällistä työtä. Ja tietenkin valtion mahdollisuus on sitten, niin kuin, voi mahdollistaa sitä. Ja toisaalta ei, sekin jo, että ei kauheasti haitattaisi niitä toimia, niin sekin että vapaaehtoiset toimet on mahdollisia. Mutta sitten jos miettii, nostetaan sieltä nyt vaikka tuolta Pauli Lämsän tilalta muutama asia, että siellä on käynnissä nyt tällainen Ruokohelvin maineen palautus. Ruokohelvi menetti maineensa, koska sitä kokeiltiin energiakasvina ja sitten sitä ei ehkäpä osattu polttaa tai mitenkä se nyt menikään, mutta kuitenkin, että nyt selvästi Ruokohelvi olisi kasvi, jossa on niin kuin pitkä uusimisväliä, vähän tuotantopanokset ja kaiken lisäksi on kasvi, joka menestyy parhaiten märällä pellolla, eli sillä saataisiin sitä turvepellon varastoa, niin kuin, turvevarastoa säilytettyä. Nyt, en mä nyt välttämättä sanoisi sitä, että sitä pitäisi erityisesti tukea, mutta sitten esimerkiksi näin, se olisi hieno kädenojennus jo niin kuin yhteiskunnalta, että ei rankaista siitä, jos se viljelijä päättää nostaa pohjaveden pintaa siellä, koska hän saa siitä paremman tuoton. Mutta nykymaailmassa on ihan mahdollista, että jopa menettää tuet sellaisessa toiminnassa. Eli semmoisia jopa pienilläkin hienosäädöllä päästään kyllä niin kuin eteenpäin. No sittenhän Pauli on myös ratkaissut tämän yhden, tämä on kolmas turvemyytti, että meidän ruoantuotanto on vaikeuksissa, jos me ei saada turpeesta kasvualusta ja kuivikkeita, että se Ruokohelpi toimii siis kuivikkeena ja se tila on omavarainen sen suhteen ja sitä kautta me saataisiin myös niin kuin niitä ongelmapeltoja tämän tyyppiseen tuotantoon, jossa nyt ei tarvitsisi välttämättä sen hehtaaritulokseenkaan olla kovin iso. Että ehkä vaan näitä esimerkkejä monistamalla useammille tiloille, että nyt varmaan ajatellaan, että intensiivinen maitotila tarvitsee mahdollisimman niin kuin hyvää rehua ja eihän Ruokohelvestä ole mihinkään, mutta sitten toisaalta jos viljelijä säästää siinä niin kuin paljon työtä, että hän tuottaakin tämmöistä vähän huonolaatuisempaa rehua, käyttää sitä silloin, kun on mahdollista, ja kohdentaa nimenomaan sen tuotannon turvepelloille. Sillä voi olla iso merkitys sen tilan kokonaispäästöille. Pauli, saaks Pauli nyt vielä kysyä sieltä? Toivottavasti saadaan Pauli vielä mukaan tähän keskusteluun, koska tässä tuli tärkeä nimenomaan rakenteellinen kysymys, rakenteellinen konflikti, jossa se viljelijä itse voidaan vastuuttaa siitä ylhäältä päin käsin jopa niin, että hän ei tiettyjä tukia saa, koska hän tekee innovatiivista
ympäristöpolitiikkaa siellä omassa toiminnan tasollansa. Et jos saadaan vielä Pauliin yhteys, niin Pauli, miten sä itse koet omassa toiminnassasi? Oletko joutunut esimerkiksi kokemaan tämän tapasta? Joo, kyllä se tukipolitiikka on omat haasteet siihen tuo. Tässä välissä oli se, näitä koettiin ajaa siihen pysyvälle nurmelle, ja sekin oli semmoinen peikko, mikä ei oikein avautunut välttämättä, että mikä se niiden kohtalo sitten on, niin piti väkisellä kyntää niitä peltoja. Mä oon saanut jonkun leiman iäksi, että ne voidaan joutua sitten joskus niitä pakolla taas muokkaamaan eri malliin niitä peltoja, että kyllä se tukipolitiikan pitäisi myös olla siinä rinnalla semmoinen kannustava ja ei rankaiseva ainakaan, että näitä toimenpiteitä tekemään sillä lailla. Ja just nämä, että voisi tehdä näitä kokeiluja ja tämmöisiä vähän erilaisia ratkaisuja hakea ja kokeilla, että siitä ei ainakaan tule sitä mitään niin kuin sanktiopelkoa, että nämä on tuet tavallaan passivoi todella paljon, että se kannustaa vaan omistamiseen, että vaan tee virheitä ja omista peltoa, niin se raha juoksee sen kautta, että siinä ei, tällä hetkellä se menee aika mielikuvituksena tukipolitiikka, että siinä välissä on jotain tukiporkkanaa ja saattaa olla vuoden tai kaksi tarjolla ja sitten se häviää, sitä ei enää ole tarjolla sitä vaihtoehtoa, että voisi tarttua johonkin toimenpiteeseen. Ne on aika suosittujakin osa näistä, mutta sitten ilmeisesti loppurahat kesken tai mitä siinä oli. Ja vedettiin takaisin päivää jarrua näissä, että just tämmöistä pitkäjänteistä ja vähän mielikuvitusta siihen tukipolitiikkaan mukaan, että se kannustaisi kokeilemaankin sitten, että jotain pikkuporkkana välissä, niin ja jotenkin vähän purkkaa sitä, että se ei pelkästään omistamisen kautta juokse se tuki, niin sekin kannustaisi sen taas vähän kehittämään, että olisi jotain panosta siinä hommassa. Mites siirtäisin, kiitos Pauli, siirtäisin Jukka tämän seuraavan kysymyksen sinulle, että miten päästäisiin eroon semmoista passivoimista rakenteista, jotka vastuuttaa sitä yksittäistä maanviljelijää? Miten päästäisiin semmoisiin rakenteisiin, tukipolitiikkaan tai ylipäätänsä keskusteluilmapiiriin, jossa nimenomaan tuettaisiin yrittäjiä, maatalousyrittäjiä, tuettaisiin heidän omia kokeilujaan? Se on hyvä kysymys. Siis sehän on itse asiassa, se on just noin niin kuin Pauli sanoi, että ilman muutahan meidän tukirakenteessa on ongelmia. Siis se lähtee sieltä EU-ajattelusta, tämä ei ole kansallinen, tämä ei niin kuin Suomessa ratkaistava kysymys. Se lähtee WTO-ohi ikään kuin säännöistä, tuet ei saa olla kannustavia, ne ei saa niin kuin lisätä, ne ei saa niin kuin, ikään kuin tuotantoa lisääviä. Se on iso periaatteellinen kysymys. Ja se on ilman muuta ristiriita näitä ilmastokysymyksen kanssa, koska sen paremmin pärjättäisiin tässä ruoantuotannossa ilmaston näkökulmasta, niin tehokkaammin me tuotettaisiin. Ja se ei todellakaan tämä meidän nykyinen järjestelmä kannusta sitä. Sieltä löytyy tietysti muita kannustimia, että kyllähän markkinan kautta tietysti tulee jonkin verran kannustimia, mutta sitten se on se toinen juttu, että kyllähän meillä nyt puhutaan aika kovia asioita niin kuin tässäkin tilaisuudessa niin kuin tuottajien näkökulmasta, mutta ei sitä markkinalta näy mitään. Me ollaan kaikki kuluttajia, että miksi me ollaan valmiita maksamaan enemmän sitten niistä tuotteista, jotka olisi tuotettu kestävämmin, mutta sitten ei ole mitään merkkiä. Sitten me ollaan puhuttu, ehkä ilmastoasiasta ei ole puhuttu niin kauan, mutta monesta muusta ikään kuin kestävyyteen liittyvästä asiasta on puhuttu pitkään. Niin se on aika monen ristiriita tuottajan näkökulmasta. Siinä on todella konflikti tuottajan näkökulmasta. Että heille tulee vaatimuksia kovasti, ainakin puheita vaatimuksista. Mutta sitten kun mennään paikalliseen markettiin, niin ei näy mitään. Siellä ei ole merkkiäkään siitä, että olisi mitään niin kuin mahdollisuutta niin kuin reagoida siihen. Ei kukaan haluaisi reagoida siihen. Ja kyllä niin kuin tuottajan näkökulmasta ja koko se ruoka niin kuin tavallaan sektori. En halua ottaa kantaa koko ruokaketjua, mutta mä puhun tuottajasta, niin kyllä on todella haasteellinen tilanne. Et ilman muuta tähän meidän pitäisi saada joku muutos aikaan. Ja kyllä se markkina on ihan yhtä tärkeä, mutta tukipolitiikka. Itse asiassa se tulee enemmän rahaa, mutta tukipolitiikan kautta. Kyllä, eli puhutaan jälleen kerran, siirretäänkö, vastuullistetaanko se kuluttaja, vastuullistetaanko se tuottaja. Tullaan yhä enemmän tämmöiden niin sanottuun ilkeeseen ongelmaan, ilkeeseen konfliktiin, joka on hyvin monimutkainen ratkaistavaksi.
Regina, ehkä voinko kysyä kuitenkin sinulta, että haluatko ottaa myös tähän kuluttajan vastuuseen? Joo, mielelläni. No ensinnäkin, nythän me puhutaan turvekysymyksestä. Eihän me kuluttajat tiedetä tarpeeksi. Keskimääräinen kuluttaja ei varmaan tiedä, kuinka turveriippuvainen meidän niin kuin elintarviketuotanto on. Eli on kasvihuoneviljely ja sitten on turvepellot. Ja vielä muutama kuukausi sitten siis salaattipussiin kelpasi myyntivaltiksi turpeessa tuotettu. Se muuttui yhdessä yöksi mullassa tuotetuksi. Eli jotain on tapahtumassa ilmeisesti. Eli nähdään ehkä, niin kuin, että kuluttajat alkaa miettiä myös turpeen päästöjä. Eli totta kai jotakin voi tapahtua sitä kautta, että kuluttaja vaatii vastuullisempaa tuotantoa, mutta kyllähän se näin on, että kuluttajan pitää myös niin kuin olla valmis maksamaan. Ja se tulee täältä niin kuin ehkä juuri sen yhteiskunnan kautta, että jos meillä on niin kuin hyvin vahvasti niin kuin tuettu aikoinaan turvepeltojenkin ojittamista. Siis turvepeltohan on ollut niin kuin suosiossakin sen takia, että se on helpompi ottaa käyttöön kuin semmoinen kivennäismaan pelto. Ja onhan sitä pidetty sankarillisena. Totta kai niitä on käsin kaivettu niitä ojia, ja se on hirveän hyvä, niin kuin helppo ymmärtää, että miksi viljelijällä on siihen tunneside, koska esi-isät on niin kuin suurella työllä ojittaneet sen. Ja sehän voi tuntua ihan hullulta se, että nyt niin kuin sanotaan, että ne ojat pitäisikin tukkia. Että niin kuin, mä uskon, että tämä nyt vähitellen vaan muuttuu se ajattelu, siis sekä kuluttajien että myös varmaankin viljelijöiden mielessä, koska on kuitenkin, nähdään sit myös sitä muutakin kuin sitä ilmastokysymyksiin liittyvää niin kuin ongelmaa juuri tässä tietyssä 10% pelto-osuudessa, koska ne ei ole ikuisesti hyviä sitten kuitenkaan ne turvepellot, ne voi menettää sen viljelykuntonsa ihan sen takia usein, että se ojitus menee helposti siellä huonoon kuntoon. Eli siinä olisi niin kuin semmoinen ehkä kustannustehokas tapa niin kuin vähentää päästöjä, kun löydettäisiin ne pellot, jossa ojitus on niin heikko, että se on niin kuin viljelijälle ongelmapelto, se on yhteiskunnalle ongelma. Silloin kannattaisi ennemmin niin kuin maksaa jotakin siitä, että saadaan semmoinen ongelmapelto pois tuotannosta. Siellä meillä on myös yleisökysymys chatin kautta, joka haluttaisiin ottaa tässä vaiheessa. Joo, täällä on kaksi kysymystä. Vielä noista suopeltojen käytöstä, mitä siellä voitaisiin tehdä, niin Eeva Heiskanen kysyy, että joskus Suomessa kokeiltiin villiriisin viljelyä, voisiko se sopia kostealle turvepellolle? Ja Paula Lönnemö taas kysyy ohjausmekanismeista, millä mekanismilla saataisiin hinnat ohjaamaan ostoskäytöstä? Pitäisikö kauppa saada mukaan keskusteluun? Ehkä nyt ihan vapaasti voitte valita, kumpaan haluatte. En ota riisiin mitään kantaa. Mä otan mihinkään muu. En mä oikein ruokohelpeenkään hirveästi ota kantaa. Et nehän ratkee siis siitä, kun ikään kuin sitten se testataan käytännössä. Kun se leviää, siis se käytännöt leviää, tai se ikään kuin se viljelyyrittäminen leviää. Että tiettyjä varauksia tietysti siitä, että onko se niin kuin ratkaisu sitten laajasti ottaen, niin voi tietysti olla, mutta ei saa ikään kuin kyseenalaistaa ennen kuin on katsottu, että mikä toi on ja mikä juttu se on. Vähän se sama koskee jotain riisiäkin, mutta mä vähän epäilen kyllä, että ei taida löytyä ihan semmoista ihan helposti, joka siis mahtuisi nimenomaan tähän myös siihen taloudelliseen realismiin. Me ei voida mitä tahansa vaan mennä kokeilemaan, koska se pitää olla myös kannattavaa toimintaa ja sen yrityksen pitää pärjätä siellä. Et siinä on niin kuin monta asiaa, että siinä on niin kuin ikään kuin koko se skaala. Mä vielä puuttuisin tuohon 10%, kun se on niin monta kertaa tullut. Et sehän on totta, että okei, niitä turvemaita on se 10%. Onhan niiden merkitys pikkasen isompi kyllä, koska ne on aika intensiivisiä. Osa niistä on niin kuin todella intensiivisellä maatalousalueella, aika monenkin osa. Et sen merkitys niin kun siinä ruoantuotannossa on jonkin verran isompi. Mutta ei kumminkaan tietysti kauhean iso sitten, että ei siitä saa 10%. Kumminkaan.
Mutta se, mikä tietysti on tärkeää turvemaiden kannalta, niin se on yksittäisille tiloille niin strategisia. Silloinhan on niin kuin tämmöinen, ja silloin jos me puhutaan tämmöisiä asioita, niin silloin se on tietysti yksittäisen tilan kannalta, alueiden, yksittäisten kuntien kannalta tai sitten alueiden kannalta, niin on tosi isoja kysymyksiä. Ja tämä linkittyy myöskin tähän yleisökysymyksiin ja ohjauskeinoihin. Kyllä, kyllä ohjauskeinoihin ja sitten siihen ikään kuin oikeudenmukaiseen ajatteluun, mikä sitten täytyy olla taustalla. Että me tarvitaan ikään kuin oikeudenmukaista ajattelua, me tarvitaan paljon aikaa niihin siirtymiin. Sen niiden yrittäjien näkökulmasta. Se on niin kuin ihan välttämätöntä, ja semmoisia keinoja, jotka niin kuin on kumminkin oikeudenmukaisia sitten, ja takaa niin kuin sen siirtymään, jos semmoista lähdetään niin ajattelemaan. Regina, haluatko ottaa tähän ohjauskeinoihin vielä kantaa? No joo, kyllä mä niin kuin näkisin, että ohjauskeinon ei kannatakaan suunnitella niin, että nyt rysäytetään se 10% jollain ohjauskeinolla pois viljelystä. Et musta niin kuin ehkä ennemmin kannattaa etsiä sieltä ne matalalla roikkuvat hedelmät. Eli nyt sellaiset ohjauskeinot, että saadaan ensin se kaikkein helpoin ala pois, ne viljelijälle ongelmalliset, ehkä 20-30 000 hehtaaria sieltä nyt ensin niin kuin pois viljelystä. Se ei voi maksaa niin paljon, koska se on niin kuin tavallaan viljelijälle hankalaa peltoa ja se on niin kuin yhteiskunnan kannalta. Eli jos niin kuin askel askeleelta, ajatellaan niin kuin lohko kerrallaan ikään kuin. Sitten toisaalta Etelä-Suomi, niin kuin mä sanoinkin tuossa, että meillä on niin kuin maakuntia, jossa on 2% tai 5% turvepeltoja, niin etsitään siellä niin kuin ne paikallisetkin vaikka ohjauskeinot. Tällaista tarkempaa kohdentamista ohjauskeinoissa, se auttaisi paljon. Ja sitten niihin uusiin viljelykasveihin. Villiriisi ehkä, en osaa sanoa, en ole perehtynyt, mutta siitä ei ole puhuttu siis Keski-Euroopassakaan nyt niin kuin viime vuosina, eli voi olla, että se on hylätty. Mutta että Suomessa varmaan se näistä uusista kasveista tulisi ennen kaikkea nyt kyseeseen ne, jotka ratkaisivat tätä kasvualusta ja kuivike-tarvetta. Et ensin niillä etsittäisiin sitä mahdollisuuksia märkään pellon käyttöön ja sitten ehkä erikoiskasveja. Kyllä. Eli jos mä poimin tästä muutamia semmoisia avainkohtia, mä itse nyt aistin teidän keskustelusta, että kun puhutaan poliittisista rakenteellisista konflikteista, jotka ovat siellä keskustelun tasolla, niin mikä täytyisi huomioida on ymmärtää se konteksti. Miten ne rakenteet vaikuttavat siihen yksittäisiin toimijoihin, paikalliseen kontekstiin, mutta myöskin se oikeudenmukainen siirtymä ja se, että täytyy katsoa niitä low hanging fruits, niitä alhaalla roikkuvia omenoita, ei siihen rakenteelliseen muutokseen vaikuttaa yhtäkkiä, ei niin, että se on yön yli siirtyminen. Eli miten te koette tavallaan, mikä tämänhetkisessä rakenteissa voisi olla semmoinen, jota voitaisiin muuttaa nyt ja mikä vaatisi sitten sitä pitkän aikavälin muutosta? No kyllähän käytännön toimenpiteissä, vaikka Kristian oli vähän niin kuin suhtautu pikkasen varauksella näihin nurmiin, mutta sehän on muutos oikeaan suuntaan. Siis se on 10 tonnia per hehtaari päästöä pois, kun me siirretään se 95 000 hehtaaria viljelyssä oleva turvemaata edes osittain nurmenviljelyyn. Ja tällä vapaaehtoisella meiningillä, että ne lohkot, jotka niin kuin on tuottokyvyltään huonoja ja jotka viljelyssä ei välttämättä anna edes hyvää satoa, niin on ihan hyvä asia mennä kysymään viljelijät, että miten olisi, että pannaanko sitä luonnonhoitopellolle? Onhoitopelloksi tämä, tai pitkäaikaisen nurmeen. Se on niin kuin ilman muuta semmoinen niin kuin hyvä lähtökohta. Et sitä ainakin sit pitää lähteä kysymään ja keskustelemaan. Se on niin kuin ensimmäinen askel. Nurmialan lisääminen. Mutta tietysti nyt meillä on nyt jo paljon nurmeja. Pitää muistaa, että et meidän maatalouspolitiikka on toiminut siinä mielessä hirveän hyvin. Meillä on valtavasti nurmeja tässä maassa jo. Sitä on tosi paljon. Ja meillä niin kuin lisänurmeilla ei oikeastaan ole hirveästi markkinaa. Ainoa on se vaan, että sit se, meillä voi joskus olla, mutta se nurmihan ei liiku. Meillä ei ole viljaa. Ja sehän on itse asiassa raivauksenkin takana yksi kysymys. Että niitä tiloja on pakko raivata, että ne saa sen säilörehun, koska sitä ei saa mistään muualta. Ne ei voi laskea sen varaa. Mutta tämä on tämmöisiä jähmeyksiä on tässä järjestelmässä sitten siellä sisällä, jotka on se maatalouskuvio niin kuin omia juttuja.
Kyllä, eli silloin puhutaan siitä konfliktien ratkaisemisen kannalta aika keskeisestä, eli dialogin puutteesta, siitä kun se jähmeä rakenne tai jähmeys aiheuttaa sen, että sitä dialogia ei sun. Niin varmaan tämä on ehkä semmoinen, jota Kristiina säkin olet peräänkuuluttanut myöskin siinä omassa tutkimuksessa, että miten luotaisiin sitä dialogia erilaisten toimijoiden välillä. Joo, se auttaisi paljon. Ihan jo se, että saadaan niitä hyviä esimerkkejä tuolta, niin kuin viljelijät keskenäänkin vaihtaisivat niin kuin kokemuksia niistä hyvistä käytännöistä. Niin se on se, ja sitten tietysti, että siinä tukipolitiikan valmistelussa ei liian tiukasti, niin kuin, tai sanotaan, että oltaisiin vähän luovempia ehkä siinä, että jos sielläkin voisi ajatella, että tuotaisiin enemmän, se tulosperusteisuus, että niin kuin, ei makseta vaan siitä, että investoidaan johonkin teknologiaan esimerkiksi, vaan vaaditaan, että sitä käytetään tietyllä tavalla. Olisi mahdollisuuksia tuottaa sitä tietoa sieltä pellolta, vaikkapa pohjaveden pinnan tasosta, niin kuin automaattisesti johonkin, ja muuttaa niin kuin tavallaan vähän sitä pellon käytön valvontaakin siihen suuntaan, että seurataan tuloksia ennemmin kuin sitten pelkkiä toimenpiteitä. Joo, meillä varmaan tämä aika. Kiitoksia Kristiina, kiitoksia Jukka Paulille sinne etäyhteyden päähän. Meitä varmaan alkaa aika tässä vähitellen loppumaan, mutta toivottavasti tämäkin tilaisuus oli semmoista tiedon yhteistuottamista, dialogin myöskin avausta näiden eri toimijoiden välillä. Mutta me varmaan palataan nyt sitten keskustelussa sinne vähän eri tason konflikteihin kuin näihin rakenteellisiin ristiriitoihin. Ja seuraavaksi tänne tuleekin varmaan sitten loppukeskustelua. Käydäänkö se Outi sieltä käsin vai käydäänkö se täältä käsin, mutta vapautan tosiaan Jukka, Kristiina, kiitoksia kovasti, ja Paulille vielä kerran. Hyvä, kiitos valtavasti. Tosiaan mun pitää ehkä siirtyä. Okei. Jep. Käydään vielä yleisökeskustelu, toivottavasti pysytte täällä linjoilla. Eli nyt seuraavaksi mä jaan tästä vielä, sinne ilmestyi. Hyvä. Eli ajatus oli, että voitaisiin jakaantua tässä nyt porisemaan muutamaksi minuutiksi 2-3 hengen ryhmiin. Ja näissä ryhmissä, jos jakaisitte muutaman ensimmäisenä nousseen ajatuksen, mitä teille on jäänyt tähän mennessä päällimmäisenä mieleen tästä meidän tilaisuudesta. Ja myös voitte kertoa, että oletteko te itse ollut osapuolena jossain ympäristökonfliktissa, minkälaisia kokemuksia tästä on. Sitten palataan vielä ainakin vartiksi yhdessä yhteiseen tilaan, jossa sitten myös meidän puhujat pääsee vastailemaan vielä yleisön kysymyksiin. Ja tuolla chatissa oli myös muutama hyvä kysymys, joihin voin pyytää Paulia ja Jukkaa ja Kristiinaa vastaamaan. Mutta te nyt siirrytte automaattisesti tämmöisiin pieniin niin kuin 2 hengen tai 3 hengen keskusteluihin. Ja nyt täältä hävisi sen verran porukkaa, mä jaan nämä uudestaan vielä, niin muutama minuutti keskustelkaa siitä, että mitä teille on jäänyt tästä tilaisuudesta mieleen, ja voitte myös jakaa kokemuksianne. Ja mä palautan teidät sitten 5 minuutin sisällä tähän takaisin tähän yhteiseen tilaan. Okei, hyviä porinoita. No niin, tervetuloa takaisin tänne yhteiseen tilaan. Mä luulen, että meitä palasi tänne aika moni. Aika moni on tässä vaiheessa siirtynyt varmaan päivän muihin puuhin. Mutta nyt tänne vielä lavalle palasivat yhdysjärjestäjät Lasse Peltonen, Irmeli Mustalahti ja Lauri Lahikainen. Ja täällä on paikalla myös vielä muutama puhuja, että heille voi esittää nyt kysymyksiä tämän Zoomin välityksellä. Eli jos vain haluatte, niin voitte pyytää puheenvuoroa
joko nyt ihan huikkaamalla, meitä on sen verran vähän täällä lankoilla, tai sitten laittamalla tuonne chattiin puheenvuoropyyntö. Eli onko, tai vaikka jakaa ajatuksia, mitä äsken noissa keskusteluissa nousi, niin niistä kuulemme mielellämme. Voin myös pyytää täällä Lassea ja Irmeliä ja Lauria aloittamaan, että haluaisitteko te jakaa muutaman ajatuksen, mitä teille nousi tai noista keskusteluista esiin, niin tuliko joku jaettava kela? Kiitos. Ja kiitos kaikille keskustelijoille tuossa pienryhmässä äsken Zoomissa. Saatiin keskustella Mairen kanssa, joka on MTK, ja hänen työnään on MTK:n jäsenten, esimerkiksi viljelijöiden ja ruoantuottajien niin kuin hyvinvointikysymykset, ja siinä tuli esiin tämä ilmastoahdistuksen teema myöskin, mikä on yksi mielenkiintoinen tärkeä näkökulma. Se oli hyvä, oli tosi mielenkiintoista kuulla tavallaan siitä näkökulmasta myös, että minkälaisia tuntemuksia ja myöskin niin kuin ihan semmoista henkilöön käyvää henkilötason tunteita ja myöskin niin kuin ahdistusta tämä kestävyysmurros ja siihen liittyvät erilaiset vaatimukset ja julkinen keskustelu ja kaikki tämmöinen myös aiheuttaa. Se oli musta tosi kiinnostava näkökulma. Ehkä tästä keskustelusta itsellä näin niin kuin tulee semmoinen olo, vähän semmoinen nöyrä olo ehkä, että tämä ympäristökonfliktiteema niin tuntuu tavallaan niin kuin aika toisaalta kapealta näkökulmalta, että meillä on tässä niin kuin aika isoja kysymyksiä vilahdellut keskustelussa, erilaisia ylisukupolvisia oikeudenmukaisuuden kysymyksiä, rakenteellisia haasteita ja monia sellaisia kysymyksiä, jotka tavallaan ei niin kuin ihan aukea tämmöisen niin kuin konfliktilinssin läpi yksinomaan, mutta tietysti nämä konfliktit voidaan nähdä sellaisena jonkunlaisena kurkistusaukkoina ja jonkunlaisina niin kuin indikaattoreina siitä, että minkälaisia jännitteitä ja haasteita näihin tai kestävyysmurrokseen liittyy. Ja mä jotenkin tuosta Heidi Hautalan kommentista semmoisen poimin ja ajatuksen tästä mikä tuntui hyvin kuvaavan tätä tilannetta tosiaan, että ollaan niin kuin keskellä tällaista kestävyysmurrosta ja tavallaan paradigman muutosta ja monet näistä tänäänkin keskustelluista teemoista, jotka liittyy rakenteisiin ja ohjauskeinoihin, toisaalta niin kuin tämän muutoksen niin kuin tuskastuttavaan hitauteen joistakin näkökulmista ja niin poispäin, niin ne niin kuin on osa tätä tämmöistä niin kuin paradigman muutosta, ja se oli, että meillä saattaa tapahtua, jos näitä Kristiinan esiin nostamia, että yhdessä yössä niin kuin siirretään turpeessa kasvatetusta mullassa kasvatettuun, ja tulee tämmöisiä niin kuin nopeita käänteitä tavallaan, joihin sitten kaikki toimijat ja varsinkaan rakenteet eivät ole samalla lailla valmiita. Tämmöisten haasteiden kanssa painiskellaan, ja tosiaan rakenteiden ja näiden murrosten yksi ulottuvuus selvästi on tämmöinen rytinä, joka näkyy sitten erilaisissa kohdissa erilaisten tavallaan vaikka politiikan sektoreiden välillä tai esimerkiksi tämä tiedontuotannon kysymys, mikä tässä yhteiskuntatieteellisenkin tutkimuksen näkökulmasta oli tosi mielenkiintoinen teema, miten tietoa, tiedon tuotannon siiloja ja muuta niin kuin pystytään avaamaan niin, että se paremmin palvelisi tätä keskustelua ja konfliktien käsittelyä. Mm. Joo, varmaan tuosta Lassen nimenomaan jatkaa siitä nöyryydestä, että kun puhutaan siitä siirtymästä kestävämpään yhteiskuntaan, niin on tärkeää ymmärtää se ja olla nöyrä sille, että se ei ole ylhäältä päin tulevaa, vaan että se murros tapahtuu siellä niiden toimijoiden keskuudessa. Ja se, että olipa se kyse sitten siitä nuoresta tai viljelijästä tai minusta itsestäni kuluttajana, niin se, että vaikka sitä tietoa on tarjolla, niin,
sen sulattaminen vie aikaa. Se, että sä ymmärrät sen, sä muutat myöskin, vaikka sä ymmärtäisitkin, niin siitä huolimatta, että ne omat asenteet, arvot, niiden muuttuminen, se on hyvin pitkä kestosta. Ja se, että silloin se, että kun odotetaan, että jotain tapahtuu yhdessä yössä, että sinä siitä aina tottuneena ostaan tietynlaisen kaalinpään, siirrytkin ostamaan sen toisenlaisen, niin se aika on pitkä. Puhutaan semmoista prosesseista, joka vaatii sitä henkilökohtaista toimijuutta, mutta samanaikaisesti sitä tukea sieltä ylhäältä tai sitten sivulta tai jopa nuorten kohdalla esimerkiksi sen oman lähipiirin, oman perheen. Kun sitten taas mitä esimerkiksi tutkimuksessa, meillä tässä strategisen tutkimuksen tutkimushankkeessa All Youth, nuoret usein kokevat, että heitä enemmänkin niin kuin vieroksutaan tai jopa hyljeksytään sen takia, että he osoittavat sitä omaa toimijuuttaan. Ja kyllä niin kuin siinä on myöskin se, että silloin meidän aikuisten täytyy katsoa itseämme peiliin, mutta myöskin meidän olemme sitten tutkijoita tai siellä päätöksenteossa, jos me puskemme sitä maanviljelijää johonkin tiettyyn niin paljon, että hän kokee, että hän ei pysty, hän ahdistuu siitä kaikesta niistä vaateista, joita hänelle osoitetaan. Niin silloin puhutaan niistä rakenteellisista ristiriidoista, konflikteista, jotka vaatii sitä laajempaa kuvaa, laajempaa ymmärtämystä. Ei pidä olla hiljaa, mutta ymmärtää se isompi kuva samalla, kun sitä siirtymää sitten toteutetaan. Niin kuin, ehkä kolme asiaa tulee mieleen, että ensinnäkin nuo tunteet ja niiden ymmärtäminen ja myös siihen niin kuin liittyvä semmoinen. Ja sehän on tavallaan tosi keskeistä meille ihmisille, toimijoille. Tämä on semmoinen asia, mitä aktivisti korostaa, että tarvittaisiin niin kuin empatiaa ja se, että niin kuin pystytään ymmärtämään sit niitä tosi vaikeita tunteita, mitä tämä kestävyysmurros voi niin kuin eri tavalla herättää ilman, että jotenkin täysin lytätään tai jotenkin koetaan, että toinen on ainoastaan vihollinen, niin se on tietenkin tosi tärkeää. Mutta ehkä sitten samalla se, että minusta on tärkeää muistaa myös se, että minkälaisesta aikajänteestä puhutaan. Et meillä on taipumus monilla, se on niinku ihmisille tyypillistä ja se on, siihen on rakenteellisia syitä ja sosiaalisia syitä, että helpottavalta tuntuu se, jos ei tarvitse tehdä mitään. Ja jos tuntuu, että tarvitsee tehdä jotain, jos on pakko tehdä jotakin, niin se on, kyllähän se ahdistaa. Jos täytyy opetella uusia asioita, jos täytyy hyväksyä se, että itse asiassa meillä on niin kuin tässä käsillä tosi isot kysymykset. Ja että jotenkin se, että se on väärä tapa musta suhtautua niihin tunteisiin, että ei saisi ahdistaa, ketään ei saisi ahdistaa. Kyllä meitä niin kuin, varmaan tässä pöydän ääressä, kun luetaan vaikka niin kuin uutisia, että mikä jälleen tullut joku uusi raportti IPCC:ltä, että kyllähän se niin kuin herättää ahdistusta, se kuuluukin herättää ahdistusta. Koska se ahdistus on meille viesti siitä, että nyt tässä niin kuin asiat ei ole kunnossa. Mutta ehkä sitten palataan tuohon konfliktilinssiin ja myös niihin rakenteisiin. Tässä niin kuin ollaan tämmöisten yhteiskuntateoreettisten peruskäsitysten äärellä, kun puhutaan rakenteista ja toimijoista. Mutta tämmöistä konfliktilinssi on kuitenkin sikäli kiinnostava ja hedelmällinen, että konflikti tuo esiin toimijoita. Se tuo esiin uusia toimijoita. Ja sitten toisaalta se myös on semmoinen, missä ikään kuin ollaan osapuolina ja voidaan niin kuin ehkä osoittaa jotakuta, ehkä syyllistävästi, ehkä kiittää, ehkä jonkinnäköisiä toisenlaisia reaktiivisia asenteita osoittaa, mutta tavallaan niin kuin konflikteja on niin kuin toimijoiden välillä. En voi olla niin kuin konfliktissa jonkun rakenteen kanssa. Rakenteet niin kuin on niitä, mitkä pitää meidän yhteiskuntaa yllä ja ne on ikään kuin sitä business as usual, mutta että konfliktit voi kuitenkin tuottaa sen jonkinnäköisen katkoksen. Ja se on myöskin sitten keskeistä sen rauhan tekemisen kannalta, koska emme myöskään voida tehdä rauhaa rakenteiden kanssa, vaan toimijoiden kanssa, toisten ihmisten kanssa, semmoisten kanssa, joiden kanssa voidaan keskustella.
että sikäli se konflikti kuitenkin semmoiset niin kuin uudet semmoisena ilmiönä, joka niin kuin nostaa uudet toimijat esille niistä jostain niin kuin rakenteiden hötöstä, niin on musta hirveän hedelmällinen tapa kuitenkin sitten katsella sitä tilannetta, missä ollaan. Hyvä. Ehkä meidän on aika päätellä tämä tilaisuus. Mä ilmestyn nyt Zoomista tänne lavan puolelle. Kiitos. Lasse oli luvannut tähän loppuun vielä muutaman loppusanan sanoa. Mä sitä ennen voisin ehkä kiittää Ympäristötiedon foorumin puolesta. Ja meillä on tulossa videotallenne. Me laitetaan se jakoon kaikille teille, jotka olitte ilmoittautunut tähän tilaisuuteen. Ja tallenne on sitten ihan katsottavissa kaikille meidän YouTube-kanavalla. Laitamme lomakkeen myös heti tämän tilaisuuden jälkeen. Kiitos todella paljon, itsevä tilaisuus teknisesti järjestää. Kiitos myös Sofia Future Farmin tekniikalle. Ja ehkä Lasselta vielä pari sanaa tästä. Joo, ehkä se vielä tuohon Laurin kommentti ehkä vielä lopuksi tulee mieleen tämmöinen yksi konfliktien niin kuin ulottuvuus tai kysymys siitä, että minkälaisia seurauksia konflikteilla on, ja me puhutaan niin kuin destruktiivisista ja konstruktiivisista konflikteista, ja tavallaan niin kuin, että onko konfliktit semmoisia, jotka niin kuin tuhoaa osapuolten väliset suhteet ja saa ne haluamaan niin kuin tappamaan toisensa, vai onko niin kuin, ollaanko jossain semmoisessa tavallaan rakenteessa tai puitteissa, jossa se konflikti niin kuin jotenkin uusintaa sitä vaikka yhteiskuntaa ja niitä uusia suhteita ja tavallaan mahdollistaa niin kuin rauhanomaisen muutoksen niin kuin jonkunlaisessa oikeusvaltion tai tämmöisessä niin kuin sivilisoituneissa puitteissa, jos niin sanotaan, että se on kiinnostava varmasti tässä kestävyysmurroksessakin niin kuin sen tavallaan, että miten syvälle käyviä ristiriitoja tämmöinen murros voi aiheuttaa. Eli semmoinen ehkä teema tähän tulee mieleen lopuksi. Tietysti on niin kuin meistä itsestämmekin, niin kuin Lauri sanoi tuossa, että on tavallaan tämä ihmisten taso, että miten näistä asioista puhutaan, miten me voidaan kommunikoida, minkälaista dialogia meidän välillämme on, ja sitten niin kuin toisaalta sitten se niin kuin taso, missä voidaan sitten puhua myös niistä niin kuin rakenteista jostain tavallaan niin kuin ihmisten välisiä konflikteja niin kuin uudestaan ja uudestaan tuottavista toimintamalleista tai tavoista tai huonosti laadituista pelisäännöistä, vanhentuneista niin kuin ohjauskeinoista tai lajeista esimerkiksi, miten niitä päästään niin kuin uudistamaan. Että semmoinen konstruktiivisen konfliktin näkökulma tietysti on siinä mielessä hyvä, että ja konfliktien usein huomaan, kun konfliktin ratkaisusta puhutaan, niin tulee itsellekin sellainen kysymys tulee, että pitääkö konflikteista sitten jotenkin muka päästä eroon kokonaan, niin ei varmasti pidä eikä voidakaan, niin se on niin kuin ihmistoiminnalle ja ihmisyhteisöille niin kuin tavallaan hyvin niin kuin elimellinenkin niin kuin ilmiö, eikä siitä tulla varmasti pääsemään eroon, joten on niin kuin parempi varmaan pystyä sitä paremmin ymmärtämään, ja tämmöinen niin kuin tietoisuus näistä konfliktien dynamiikoista, niin mulla on ainakin itsellä semmoinen usko, ja on sitä myös omassa työssä saanut niin kuin huomata, että ihmiset on oikeastaan aika niin kuin tyytyväisiä ja kiitollisiakin, jos he saavat välineitä niin kuin ymmärtää paremmin, että mistä tässä on kysymys, miksi tämä on näin vaikeaa, miksi tämä tökkii, miksi noi vihaa meitä, mikä tässä on, että tämmöiset ilmiöt, niin ehkä se on semmoinen, mihin on hyvä päättää tässä niin kuin yhteiskuntatieteellisen ympäristötutkimuksen seuran puolesta myöskin, että tämä on niin kuin yksi tietysti, missä me niin kuin yhteiskuntatieteilijät voidaan auttaa muita toimijoita ja yhteiskunta niin kuin tavallaan tekemään ymmärrettäväksi, että mistä näissä murroksissa, mistä näissä kiistoissa ja konflikteissa on oikein kyse, ja myöskin sitten tietysti niin kuin käytännön näkökulmasta miettimään, että mitä toimintamalleja meillä on sitten tarjolla ja miten meidän instituutiot esimerkiksi pystyy vastaamaan näihin haasteisiin.
mutta ehkä se on, ehkä se riittää loppusanoiksi, mutta mä ihan lopuksi halusin vielä tosi lämpimästi kiittää yhteiskuntatieteellisen ympäristötutkimuksen seuran puolesta ympäristötiedon foorumia ja kaikkia nyt tässä tämän politiikkadialogin järjestelyissä mukana olleita. Kiitos Ermeli ja Lauri ja Outi ja Marja, jotka olette tässä ollut tätä rakentamassa, ja tietysti kiitos meille myös kaikille meidän hienoille puhujille, jotka tulitte mukaan, ja tämä oli, musta oli tosi virkistävä, kiinnostava ja ainakin omasta mielestäni tosi hyvin onnistunut sessio, ja oli todella kiva myöskin päästä ehkä tämän koronatauon jälkeen niin kuin näkemään teitä monia ihan livenä. Toivottavasti siihen on myös mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos kaikille järjestäjille ja kiitos myös teille kaikille osallistujille siellä ruutujen ääressä. Ja nämä asiat varmaan ei menetä ajankohtaisuuttaan, eli aiheeseen varmaan palataan eri muodoissa tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos.